Hei ja oikein paljon lämpimästi tervetuloa tänään tätä ystävänpäiväperjantaita viettämään meidän kanssa. Meillä on täällä neuvoinfo käynnissä ja teitä on taas satoja siellä ruudun välityksellä katsomassa. Tämä ystävänpäivä sopiikin erityisen hyvin tähän meidän teemaan, koska ollaan ystävällisissä merkeissä täällä ja yhteistyön merkeissä täällä keskustelemassa maahanmuuttoasioista. Meillä on tänään sekä ajankohtaista infoa, mutta myös semmoista perustietoa eri aiheista. Viimeksi puhuttiin oleskeluluvista ja kansalaisuudesta ja tänään meillä on teemat enemmän tuolla kansainvälisen suojelun ja vastaanottotoiminnan ja tilapäisen suojelun aiheiden parissa. Ja kun viimeksi käytiin siellä palvelupisteissä tutustumassa heidän arkeensa ja toimintansa, niin tänään kurkistetaankin sitten puhelinpalveluun. Meillä on tässä seuraavan 2 tunnin ajan täyspaketillinen erilaisia aiheita meidän asiantuntijoiden johdattelemana. Mun nimi on Harriet ja mä oon täällä kertomassa ensin hieman tämmöistä tilaisuuden kulkuun liittyvää infoa ja sitten vielä lopuksi piipahdan ruudussa kertomassa ajankohtaisia nostoja siitä, mitä juuri tällä hetkellä täällä Maahanmuuttovirastossa ja maahanmuuton alalla tapahtuu. Teemoina tosiaan meillä on tänään kansainvälinen suojelu, vastaanottopalvelut, tilapäinen suojelu ja sitten puhelinneuvonta. Meillä on sekä tosiaan vähän semmoista enemmän perustietoa, mutta sitten myös niitä ajankohtaisia aiheita. Aiheethan on tullut teiltä toiveena ja niitä me kerättiin viime vuonna osana meidän neuvoprojektia ja niitä tässä seuraavissa tilaisuuksissa ja seuraavina kuukausina eri tavoin hyödynnetään. Tosiaan viime kerralla käytiin läpi niitä oleskelulupa- ja kansalaisuusasioita enemmänkin. Se materiaali löytyy Migrifiistä ja voit siihen palata tämänkin tilaisuuden jälkeen. Tästä meidän tämänpäiväisestä tulee tallenne koko tästä esityksestä ja on hyödynnettävissä sitten myöskin tilaisuuden jälkeen lähiaikoina. Vähän ennen kello 11 pidetään tauko ja palataan näihin tiukkoihin aiheisiin sitten 11, mutta tuosta 11 tauosta pyritään pitämään kiinni. Meillä on täällä hyvinkin tarkoituksena interaktiivinen tilaisuus yhdessä teidän maahanmuuttoneuvontaa tekevien kollegoidemme kanssa. Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka täällä studiossa yksin pääosin pälpätetään, niin tuolla chattikeskustelun puolella niin keskustelu käy kuumana. Siellä on mahdollisuus koko tämän 2-tuntisen ajan myös tauon aikana esittää kysymyksiä, kommentoida ja seurata muutenkin sitten sitä keskustelua ja hyödyntää sieltä tulevia kysymyksiä ja vastauksia. Viimeksi meille tuli, mitähän mä muistelisin, satoja kysymyksiä chattiin ja ihan kaikkeen niihin ei pystytty eikä ehditty vastaamaan. Tällä kertaa meillä on tuplamäärä vastaajia chatin puolella, joten yhä useampaan kysymykseenkin saa jo heti tässä tilaisuuden aikana vastauksen. Mutta ei huolta, jos viimeksi tai tänään se oma kysymys jää ilman vastausta, koska niitä kysymyksiä ja niiden aiheita me hyödynnetään tässä pitkin vuotta erilaisissa julkaisuissa, tiedotteissa ja uutiskirjeissä, eli hukkaan ne eivät mene. Kannustan siellä chatin puolella jo nyt aloittamaan kyselyn, että viimeksi aika paljon tuli siellä loppupuolella kysymyksiä, joten nyt tässä alkuvaiheessa läpipääsy kysymyksille on todennäköisempää. Ja tietysti, jos se kysymys liittyy juuri siihen käsiteltävään aiheeseen, niin vielä osuvampaa. Tietenkään mitään henkilötietoja ja kovin yksityiskohtaisia asioita ei sinne chattiin kannata kirjoittaa, mutta yleiset kysymykset ja semmoiset mieltä askarruttavat asiat, niin nyt on oikea paikka niitä kysyä. Meidän asiantuntijat on siellä nimenomaan teitä varten ja teitä auttamassa. Meidän tavoitteena on, että tämä tilaisuus on tosiaan juuri teidän työhönne, teitä hyödyttävä ja teidän työtänne hyödyttävä ja sitä kautta isoa joukkoa asiakkaita auttava tilaisuus. Senpä takia on tärkeää, että tätä tehdään yhdessä.
yksi tapa tehdä yhdessä tätä tilaisuutta on se, että tuolla keskustelun toisella välilehdellä, niin sieltä löytyy myös mahdollisuus, palautepaikka. Annathan palautetta joko tässä tilaisuuden aikana tai sen jälkeen, jotta pystytään kehittämään tästä vieläkin enemmän teitä auttava ja hyödyntävä. Chat-keskustelu jää muistiin, kuten tämä koko esitys ja sen tallenne. Se löytyy tosiaan lähiaikoina Micrifistä ja chat-kysymyksiin ja vastauksiin voi sitä kautta palata. Eli ei tarvitse tässä samalla, kun kuuntelette mielenkiintoisia asiantuntijaluentoja ja keskustelua, niin ei tarvitse kirjata niitä muistiin, vaan ne tulee kyllä julkaistua tämän tallenteen osana. Neuvovebinaari ja neuvoinfohan on tosiaan yhteistyöllä tehty ja yhteistyötä varten asiakkaiden tueksi. Viime vuonna kerättiin isosti teidän maahanmuuttoneuvontaa tekevien tarpeita ja sen pohjalta luotiin neuvokonsepti, jossa on monenlaista sisältöä. Joka kuukausi tapahtuu jotain. Tämä tosiaan perustuu niihin teidän toiveisiin ja tarpeisiin ja totta kai siihen Maahanmuuttoviraston toiveeseen pystyä teitä työssänne mahdollisimman hyvin tukemaan. Yhdessä teemme asiakkaiden eteen parasta mahdollista työtä. Tulossa on sen lisäksi, että meillä on tämä mittava neuvokonsepti käynnissä ja käynnistynyt ja edelleen kehitys on käynnissä, niin sen lisäksi meillä on tulossa paljon yhteistekemistä. Muutamista valikoiduista, ajankohtaisista ja erityisen kiinnostavista aiheista meillä on kyselytunteja mahdollista järjestää tässä lähikuukausina. Sen lisäksi meillä on kuukausineuvot, jossa nostetaan aina joku semmoinen erityisen kiinnostava aihe esiin. Huhtikuussa siellä on muun muassa oleskeluluvat perhesiteen perusteella sisältönä. Ja yhteiskehittämisen tilaisuuksiakin on luvassa, mutta niistä kerrotaan viimeistään sitten tuossa seuraavassa ja seuraavissa maahanmuuttoneuvonnan uutiskirjeissä. Tässä vielä kuvallisena tämä neuvon vuosikello, mitä osaatte tai voitte odottaa meiltä. Eli joka kuukausi on jotain tietoa ja lisäaineistoa ja muuta saatavissa. 2 kertaa vuodessa meillä on tämä iso neuvoinfo, parituntinen paketti. Syksyllä taas näissä merkeissä tavataan, mutta sen lisäksi joka kuukausi on kuukausineuvo tai maahanmuuttoneuvonnan uutiskirje. Olen vakuuttunut, että kaikki olette jo tuon maahanmuuttoneuvonnan uutiskirjeen tilanneetkin, mutta jos on nyt joku vielä, joka ei sitä ole tilannut tai tiedätte jonkun kollegan, jolle se ei vielä tule, niin kehotan tilaamaan. Ja tosiaan annathan palautetta, osallistuthan keskusteluun chatissa, niin sitä tämmöinen yhteisempi ja interaktiivisempi tästä tilaisuudesta saadaan. Seuraavaksi kollegani Tommi tulee kertomaan kansainvälistä suojelua saaneiden asiakkaiden jatko- ja pysyvistä oleskeluluvista. Seuraava 20-minuuttinen menee siis Tommin aiheen parissa ja ennen taukoa meillä on vielä yksi toinen aihe tulossa, josta sitten Tommi kertoo oman esityksensä lopuksi enemmän. Oikein viihdyttävää ystävänpäivä tilaisuutta ja chatissa tosiaan keskustelu käy kuumana, joten osallistuthan siihen. Kiitos. Hei kaikille ja hyvää ystävänpäivää myös minunkin puolesta, eli minun nimi on Tommi ja minä avaan sitten teille omassa puheenvuorossani kansainvälistä suojelua saaneiden asiakkaiden jatko- ja pysyvistä oleskeluluvista. Kerron millaisia vaihtoehtoja henkilöillä, jotka ovat saaneet kansainvälistä suojelua, on heidän oleskeluluvan jatkamiseensa. Kerron myös näistä vaihtoehdoista vähän tarkemmin. Lisäksi kerron yleisiä huomioita, joita tulee ottaa huomioon, kun käsitellään kansainvälistä suojelua saaneita asiakkaita. Lisäksi esitän tilastoja hakemusmääristä, päätösmääristä. Lopussa myös avaan tulevia kehityskohteita sekä tiedossa olevia lakimuutoksia.
Lisäksi kun ulkomaalaislakiin oli tullut viime vuoden lopulla ja tämän vuoden alussa erilaisia lakimuutoksia, niin avaan niitä myös sitten seuraavissa aiheissa, joita käyn läpi. Eli kansainvälistä suojelua saaneen henkilön pääasialliset vaihtoehdot oleskeluvan jatkamiseen ovat seuraavanlaiset. Eli kyseessä on henkilö, joka on kiintiöprosessin tai turvapaikkatutkintaprosessin kautta saanut kansainvälistä suojelua, eli joko pakolaisaseman tai toissijaisen suojeluaseman. Niin 3 vaihtoehtoa. Niin yksi vaihtoehto on, että tämmöinen henkilö hakee uutta määräaikaista oleskelulupaa, eli jatkolupaa. Ja sitä jatkolupaa haetaan sen oman kansainvälisen suojelun perusteen pohjalta. Kyseessä on uusi määräaikainen oleskelulupa, jos se myönnetään, ja käsittelyssä arvioidaan, että onko sen suojelun tarve edelleen voimassa vai onko siinä suojelun lakkauttamisperusteita. Se on voimassa joko 2 tai 3 vuotta. Toinen vaihtoehto on pysyvä oleskelulupa, jossa vaatimuksena on vähintään 4 vuoden asuminen Suomessa jatkuvalla oleskeluluvalla eli A-luvalla. Ei saa olla rikostaustaa, joka estäisi luvan myöntämisen, ja koska kyseessä on pysyvä oleskelulupa, niin se oleskelulupa on voimassa toistaiseksi. Lisäksi on 3. vaihtoehto, pitkään oleskelleen 3. maan kansalaisen EU-oleskelulupa, lyhennettynä PEU-lupa, joka on kolmansien maiden kansalaisille, jotka ovat asuneet Suomessa laillisesti vähintään 5 vuotta. Ja tässäkin on kyse pysyvästä oleskeluluvasta, eli tuo PEU-lupa rinnastuu pysyvään oleskelulupaan. Ja siinäkin tapauksessa oleskelulupa on voimassa toistaiseksi. Käyn siis tarkemmin seuraavissa slaideissa läpi siis kutakin näitä perustetta ja mitä asioita siinä otetaan huomioon, miten sitä haetaan ja mitä Migri tekee hakemuksen käsittelyssä. Ja mikäli näistä on kysymyksiä, niin voitte esittää niitä chatissa. Käydään ensimmäiseksi läpi jatkolupa kansainvälisen suojelun perusteella, johon tosiaan tuli tammikuussa lakimuutoksia. Niin uusi määräaikainen oleskelulupa, niin sitä on haettava ennen nykyisen luvan päättymistä. Ja jos se lupa myönnetään edellisen oleskeluluvan voimassaolon päättymisen jälkeen, niin oleskelupien välille tulee katko. Joten paras asia on, että sitä haetaan silloin, kun sitä edellistä oleskelulupaa on jäljellä. Uusi määräaikainen oleskelulupa kansainvälisen suojelun perusteella myönnetään asiakkaalle, mikäli siinä ei ole perusteita suojeluaseman lakkauttamiselle tai oleskeluluvan peruuttamiselle. Kyseessä on täysin maksuton hakemus, jota voi toistaiseksi hakea vielä pelkästään paperihakemuksella. Ja mikäli oleskelulupa myönnetään, niin se myönnetään määräajaksi. Jos on pakolaisaseman perusteella haettu, niin se on 3 vuotta. Jos on toissijaisen suojelun perusteella haettu, niin se on 2 vuotta. Hakemuksen arvioinnissa otetaan huomioon seuraavia asioita. Migri arvioi, että onko se suojelun tarve edelleen voimassa vai onko siinä perusteita suojeluaseman lakkauttamiselle tai oleskeluluvan peruuttamiselle. Me huomioidaan tässä käsittelyssä esimerkiksi henkilön kotimaan turvallisuustilanne ja siellä tapahtuneet muutokset, lisäksi henkilön tekemiä matkoja hänen kotimaahansa ja esimerkiksi sitä, että onko hän hankkinut uuden kansallisen passin, joka on siis hänen kansallinen matkustusasiakirja. Tuo lista ei ole tyhjentävä, mutta tuommoiset asiat me esimerkiksi huomioidaan sen hakemuksen käsittelyssä. Sellainen asia ehkä hyvä tietää tässä kohdin, että kyseessä ei ole varsinaisesti uusi turvapaikkahakemus, eli meillä ei ole turvapaikkamenettelyä. Tarkoittaa sitä, että kun hakija jättää kansainvälisen suojelun perusteella jatkoluvan, niin hän ei saa silloin kutsua turvapaikkapuhutteluun. Eli me käsitellään tämä ihan muilla tavoin, saadaan näitä tietoja erilaisista rekistereistä. Ja mikäli tuossa suojeluaseman lakkauttamisessa tai oleskeluluvan peruuttamisessa tulee harkintaa, että se tulisi kyseeseen, niin Migrin sisällä se tarkoittaa sitä, että se hakemus siirretään toiselle tiimille tehtäväksi. Ja Migri on yhteydessä asiakkaaseen suoraan, mikäli suojeluaseman harkinnassa edetään, koska se edellyttää sitä, että hakija kuullaan joko kirjallisesti tai suullisesti. Sellainen huomio vielä tässä, että mikäli on asiakas, joka on tullut Suomeen perheenyhdistämisen kautta, ja hän on siinä yhteydessä saanut sekä oleskeluluvan että kansainvälisen suojeluaseman, niin hänen tulee hakea sitä jatko-oleskelulupaa perhesiteen perusteella, joka on maksullinen hakemus.
Seuraavaksi pysyvä oleskelulupa kansainvälisen suojelun perusteella. Eli henkilö voi hakea kyllä sitten myös pysyvää oleskelulupaa, mikäli täyttää nämä edellytykset. Eli henkilön täytyy täyttää tämän jatkuvan oleskeluluvan edellytykset, juuri nuo jatkoluvan edellytykset, joita äsken toin esille. Lisäksi edellytetään 4 vuoden yhtäjaksoista asumisaikaa Suomessa. Kansainvälisen suojelun asiakkailla toi laskeminen alkaa siitä, kun hän on tullut maahan. Ja oleskelulupaa voi hakea noin 3 kuukautta ennen asumisaikavaatimuksen täyttymistä. Ei tarvitse eikä myöskään kannata odottaa nykyisen luvan päättymistä ihan sen lupakatkonkin vuoksi. Huomioitavan asia, että rikokset voivat estää kokonaan sen luvan myöntämisen, ja tämä on maksullinen hakemus. Sitä voi hakea paperihakemuksella tai sähköisesti Enter Finlandissa. Sähköinen hakemus on halvempi. Oleskelulupa on voimassa toistaiseksi, mutta oleskelulupakortti tulee uusia 5 vuoden välein. Sitten on tämä 3. vaihtoehto, nimeltään pitkään oleskelleen 3. maan kansalaisen EU-oleskelulupa, PEU-lupa. Tämä on aika harvinainen oleskelulupa. Näitä ei tule paljon vuodessa. Migriin ja varsinkin kansainvälisen suojelun asiakkaat hakevat näitä hyvin harvakselta. Siinä edellytyksenä on laillinen vähintään 5 vuotta kestänyt oleskelu Suomessa A- tai B-luvalla, riittävä toimeentulo, joka voi siis koostua työstä, yritystoiminnasta, erilaisista etuuksista, eläkkeistä, varallisuudesta. Ja tämä toimeentuloedellytys koskee myös kansainvälistä suojelua saaneita hakijoita. Kyseessä on siis pysyvään oleskelulupaan rinnasteinen oleskelulupa, ja yhtä tavalla kuin tuossa pysyvässä oleskeluluvassa, niin myös tässä rikokset voivat estää kokonaisen luvan myöntämisen. Asumisaika lasketaan laillisesta ja yhtäjaksoisesta asumisesta Suomessa, ja määräaika lasketaan kansainvälistä suojelua koskevan hakemuksen jättöpäivästä. Yli 6 kuukautta kestänyt oleskelu Suomen ulkopuolella voi katkaista asumisajan laskemisen. Ja tämäkin on maksullinen oleskelulupahakemus. Ja hakemus voidaan jättää vasta, kun vaadittu 5 vuoden asumisaika täyttyy. Oleskelulupakortti uusittava 5 vuoden välein, niin kuin tuossa pysyvässä oleskeluluvassa. Voi olla kysymys sitten siitä, että kumpaa sitten kannattaisi hakea, pysyvää oleskelulupaa vai PEU-lupaa. Niin tämän PEU-luvan etu on sitten siinä se, että se takaa oleskeluoikeuden henkilölle Suomessa, vaikka välillä asuisi muualla. Eli henkilö, jolla on PEU-lupa, voi asua Euroopan unionin valtiossa 6 vuotta ja ei Euroopan unionin valtiossa 2 vuotta. Siinä on toki tiukemmat edellytykset kuin tuossa pysyvän oleskeluluvassa, mutta siinä on tuollainen etu. Sitten tärkeitä asioita huomioida, kun käsitellään kansainvälistä suojelua saaneiden henkilöiden oleskelupa-asioita. Viime vuonna tuli merkittävä ulkomaalaislain tiukennus syyskuussa. Ulkomaalaislain oleskeluluvan yleisiä edellytyksiä tiukennettiin, ja nykyisin kaikkien oleskelulupien edellytyksenä on voimassa oleva kansallinen matkustusasiakirja. Eli saadakseen oleskeluluvan pitäisi olla voimassa oleva kansallinen matkustusasiakirja. Tämä on niin sanottu pääsääntö, mutta tästä pääsäännöstä poiketaan sellaisten henkilöiden kohdalla, joilla on kansainvälinen suojeluasema. Ja vielä kertauksena, kun puhutaan kansainvälisestä suojeluasemasta, niin puhutaan pakolaisasemasta tai toissijaisesta suojeluasemasta. Yksinkertaistettuna viranomainen ei voi edellyttää tai vaatia henkilöä, jolla on tämmöinen suojeluasema, kääntymään kotimaansa viranomaisten puoleen hankkiakseen tällaisia asiakirjoja. Tarkoittaa sitten sitä, että me poikkeamme tästä edellytyksestä, kun me käsittelemme esimerkiksi uutta määräaikaista oleskelulupaa tai pysyvää oleskelulupaa. Eli jos vaikka pakolaisaseman saanut henkilö hakee uutta jatkolupaa, emme edellytä häneltä kansallista voimassa olevaa matkustusasiakirjaa, emmekä jos hän hakee pysyvää tai PEU-lupaa. Ja koska toin tuossa aikaisemmassa puheenvuorossa esiin, että näitä lakkauttamisperusteita tutkitaan osana sitä jatkoluvan myöntämistä, niin yksi syy lakkauttaa suojeluasema voi olla se, että henkilö hankkii uuden kansallisen matkustusasiakirjan, joka voidaan katsoa turvautuneen silloin kotimaansa viranomaisiin, niin ihan tämänkin vuoksi emme voi siis vaatia edellyttää, että henkilö, jolla on kansainvälinen suojeluasema, hankkisi tai kääntyisi kotimaansa viranomaisten puoleen hankkiakseen tällaisen voimassa olevan kansallisen matkustusasiakirjan.
Siinä on käsittelyajat. Käsittelyajat löytyy meidän nettisivuilta. Näitä päivitetään säännöllisesti. Viimeksi on päivitetty tammikuussa. Ja asiakkaat voivat laskea hakemuksensa ennakoidun käsittelyajan myös tuosta käsittelyaikalaskurista. Tuossa on tämänhetkiset käsittelyajat, eli pysyvä oleskelupa kansainvälisen suojelun perusteella. 90% ratkaistaan 3 kuukauden sisällä ja loput sitten 6 kuukauden sisällä. Pitkään oleskelleen kolmannen maan kansalaisen oleskelulupa, eli tämä PEU-lupa, niin siinä on lakisääteinen käsittelyaika 6 kuukautta. Suurin osalla on kuitenkin ratkaistu 4 kuukaudessa. Sitten tämä jatkolupa kansainvälisen suojelun perusteella suurin osa, noin 70% ratkaistaan 2 kuukauden sisällä ja pieni osa, noin 15% ratkaistaan 3 kuukauden sisällä ja se hyvin pieni osa, eli noin 5% ratkaistaan sitten 6 kuukauden sisällä. Siinä on tilastoja viime vuodelta, paljonko on jätetty hakemuksia, paljonko on tehty päätöksiä ja millaisia päätösjakaumia on. Jos luetaan vasemmalta oikealle tilastoja, niin myönteisiä päätöksiä tehdään selkeästi eniten. Eli ollaan tehty pysyviin yli 2400 ja erilaisiin jatkolupiin pakolaisaseman perusteella tai toissijaisen suojeluaseman perusteella yli 900. Rauenneita päätöksiä voi olla joitakin. Jos ei siinä esimerkiksi käsittelymaksua maksettu, niin voi johtaa raukeamiseen. Jätettyjä hakemuksia on pysyviä ollut liki 3000 ja sitten noin 1000 sitten näitä erilaisia jatkolupia. Ja tehtyjä päätöksiä on sitten vähemmän kuin jätettyjä päätöksiä. Kielteisiä päätöksiä, niin pääsääntöisesti nämä on nyt kohdistunut pysyviin oleskelulupiin. Niissä kielteiseen voi olla syynä se, että siinä on jokin este sen luvan myöntämiselle. Pysyvissä on kuitenkin niitä edellytyksiä, kuten se nuhteettomuusedellytys, eli rikokset voivat sitten estää luvan myöntämisen. Mutta pääsääntöisesti meidän tuote on pysyvä oleskelulupa. Sitä haetaan selkeästi eniten. Se on selkeästi suosituin. Näihin lukemiin on myös sisällytetty pitkään oleskelleen EU-kansalaisen oleskeluluvat, mutta niitä tulee hyvin vähän meille. Eli viime vuonna taisi tulla maksimissaan 10, eli puhutaan hyvinkin harvinaisesta hakemusjoukosta. Mutta muuten tilastot näyttävät tältä. Ja mitä tiedossa olevia kehittämiskohteita meillä on, niin kansainvälisen suojelun perusteella haettavaa jatkolupaa voi siis toistaiseksi hakea vain paperisella hakemuslomakkeella, eli meillä ei ole ollut toistaiseksi tarjota sähköistä hakemuslomaketta. Meillä on sellainen kehitteillä, eli tänä vuonna on aloitettu kehityskohde tähän liittyen, että me saataisiin tuonne Enter Finland-palveluun kokonaan sitten sähköinen hakemuslomake myös, että asiakkaat voivat hakea sitten uutta jatkolupaa Enter Finlandista niin kuin muitakin meidän oleskelulupia. Enter Finland-lomake on tarkoitus saada käyttöön vuoden 2025 aikana ja toivotaan sitten, että se tulee käyttöön. Toivomme myös, että asiakkaat sitten alkavat käyttämään sitä, kun se tulee valmiiksi. Sitten lopuksi kerron tässä vielä muutaman dian liittyen tuleviin muutoksiin, jotka liittyy lainsäädäntöön. Eli pysyvän oleskeluluvan edellytyksiin on esitetty tiukennuksia, joiden on tarkoitus tulla voimaan tammikuussa 2026. Nämä on sellaisia tietoja, jotka ovat tämänhetkisiä, eli valtioneuvosto ilmoitti tammikuun lopulla näistä muutoksista, ja tällä hetkellä hallituksen esitys näistä pysyvien oleskelulupien lakimuutoksista on lausuntokierroksella. Lausuntokierros loppuu maaliskuun alussa. Tämän hallituksen esityksen mukaan yhtäjaksoisen oleskelun Suomessa pitäisi olla kestänyt vähintään 6 vuotta nykyisen 4 vuoden sijaan. Eli tarkoitus tässä on, että 6 vuoden jälkeen haetaan pääsääntöisesti pysyvää oleskelulupaa. Hallituksen esitys korostaa tällaisia kotouttamisedellytyksiä osana pysyvän oleskeluluvan saamista. Ja siihen edellytetään, että 6 vuoden asumisaikavaatimuksen lisäksi täytyy täyttää kielitaitoedellytys, eli suomen tai ruotsin kielitaito. Lisäksi edellytetään 6 vuoden
asumisaikavaatimuksen lisäksi sitä, että on 2 vuoden työhistoria. Tämä kielitaitovaatimus tai kielitaitoedellytys koskisi myös pitkään oleskelleen EU-kansalaisen oleskelulupaa, ja näissä PU-luvissa oleskeluaika olisi toisaalta jatkossakin 5 vuotta. Kuitenkin tässä lakimuutoksessa on ehdotettu joitakin poikkeuksia, ja pysyvän oleskeluluvan voisi myös jatkossa saada 4 vuoden yhtäjaksoisen oleskelun jälkeen, eli sillä asumisaikavaatimuksella, mikä on tälläkin hetkellä, jos täyttää jonkin seuraavista lisäehdoista. Eli näitä on 3, ja se ensimmäinen on se, että 4 vuoden asumisaikavaatimus plus vähintään 40 000 euron vuositulot, niin sillä voisi saada pysyvän oleskeluluvan. Toinen vaihtoehto olisi, että 4 vuoden yhtäjaksoinen oleskelu ja Suomessa tunnustettu ylempi korkeakoulututkinto tai jatkotutkinto, lisäksi 2 vuoden työhistoria, niin tälläkin voisi saada 4 vuoden asumisaikavaatimuksella pysyvän oleskeluluvan. 3. oli sitten se, että 4 vuoden asumisaika plus erityisen hyvä suomen tai ruotsin kielen taito sekä lisäksi 3 vuoden työhistoria. Eli tällaisia reittejä olisi olemassa, jos katsoo, että nämä täyttää. Lisäksi tässä on vielä viimeisenä tämmöinen mahdollisuus saada pysyvä oleskelulupa, joka on suunnattu opiskelijoille. Eli suorittamalla Suomessa ylemmän korkeakoulututkinnon, jatkotutkinnon tai yliopistossa alemman korkeakoulututkinnon pysyvän oleskeluluvan voisi saada ilman vuosissa laskettavaa oleskeluaikaa. Lisäksi toki vaadittaisiin tietyn tasoista suomen tai ruotsin kielen taitoa. Ja nämä kaksi asiaa, mitkä tässä esitin, nämä lakimuutokset, että esitetään näitä kielitaitoedellytystä, työhistoriaedellytystä ja sitten tällaisia nopeita kaistoja sitten 4 vuoden asumisajan jälkeen, niin ovat tämänhetkisen hallituksen esityksen luonnoksessa. Että se, että millaiset ne sitten todellisuudessa tulee olemaan aikaisintaan tammikuussa 2026, niin emme voi tietää. Mutta tällä hetkellä hallitus tosiaan esittää tämän tyyppisiä muutoksia, joten näillä on sitten toki vaikutuksia sitten siihen, että miten asiakkaat hakevat sitten pysyvää oleskelulupaa. Kiitos. Tämä oli osaltani tässä. Ja seuraavaksi meille tulee Kaisa puhumaan vastaanottopalveluista, vastaanottokeskuksen tarjoamasta ohjauksesta ja neuvonnasta. Minä kiitän kaikkia ja vielä loppuun niin hyvää ystävänpäivää kaikille. Hyvää aamupäivää ja ystävänpäivää minunkin puolestani. Tässä osiossa kerron tosiaan tarkemmin vastaanottopalveluiden kokonaisuudesta ja vastaanottokeskuksen tarjoamasta ohjauksesta ja neuvonnasta asiakkaille. Esitys on aika lailla tiivistetty, koska vastaanottopalvelut on iso kokonaisuus. Rohkaisen kaikkia kysymään siellä chatin puolella mahdollisia lisäkysymyksiä, mitä tulee mieleen. Siellä on meidän vastaanottopalveluiden osastolta asiantuntijoita vastaamassa sitten teidän kysymyksiin. Vastaanottopalvelut määritellään laissa kansainvälistä suojelua hakevan vastaanotosta ja ihmiskaupan uhrin tunnistamisesta ja auttamisesta, lyhyemmin siis vastaanottolaissa. Ja vastaanottopalvelut on oikeastaan tämmöinen palvelujärjestelmä kansainvälistä suojelua hakeville. Olen tähän listannut nämä vastaanottopalvelut ja esittelen näitä sitten vähän tarkemmin tuossa jäljempänä. Mutta lyhyesti majoitus on tietysti tärkeä. Osassa keskuksista myös ateriat kuuluvat tähän majoitukseen. Vastaanotto- ja käyttöraha, sosiaalipalvelut, terveydenhuoltopalvelut,
työ- ja opintotoiminta, tulkki- ja käännöspalvelut sekä vapaaehtoinen paluu ovat nämä vastaanottolaissa määritellyt vastaanottopalvelut. Ja vastaanottolaissa määritellään myös se, kuka saa vastaanottopalveluja, eli kansainvälistä suojelua hakevat ja tilapäistä suojelua saavat, joilla ei ole kotikuntaa. Asiakas rekisteröidään aina tiettyyn keskukseen, josta hän nämä palvelunsa saa. Ja ilman huoltajaa olevien lasten palvelut järjestetään erillään aikuisten ja perheiden vastaanottopalveluista, eli heille tarjotaan palvelut ryhmäkodeissa tai tukiasumisyksiköissä. Ja näissä voidaan järjestää vastaanottopalvelut täytenä ylläpitona, eli tämä tarkoittaa sitä, että heille tarjotaan tarvittava huolenpito ja hoito ja kasvatus tällaisissa kodinomaisissa olosuhteissa. No ennen kuin menen tarkemmin näihin vastaanottopalveluihin, niin halusin tässä näyttää hieman kuvia siitä, miltä tyypillinen vastaanottokeskus näyttää nykyään. Eli asiakkaat asuvat normaaleissa vuokra-asunnoissa, jotka vastaanottokeskus vuokraa ja majoittaa asiakkaat sitten näihin asuntoihin. He elävät hyvin tavallista arkea ihan meidän kaikkien keskellä, eli kaupungeissa ja kylissä, missä on näitä asuntoja vuokrattu ja missä vastaanottokeskukset sijaitsevat. Keskuksia on ympäri Suomea, eli voi hyvin olla, että siellä sinunkin lähelläsi on vastaanottokeskus. Majoitus on tietysti hyvin tärkeä vastaanottopalvelu, eli tarjoamme kansainvälistä suojelua hakeville ja tilapäistä suojelua saaville sen paikan, missä he voivat sitten majoittua, kun tulevat tänne Suomeen. Isoin osa nykyään vastaanottokeskuksista on tosiaan, kuten tuossa näytinkin kuvista, tällaisia asuntopohjaisia, eli vastaanottokeskus vuokraa asuntoja ja majoittaa sitten asiakkaat näihin asuntoihin. Asunnoissa on sekä yksin olevia aikuisia että sitten perheitä. Ja vastaanottokeskus tekee aina sitten suunnitelman siitä, että missä kukakin asiakas majoittuu. Eli yleensä sitten yksin olevat aikuiset majoitetaan yhteen ja perheillä voi olla oma asunto tai sitten on useampia perheitä samassa asunnossa. Ja perheet majoitetaan aina yhdessä, eli ellei ole jotain hyvin erityistä syytä, miksi näin ei tehtäisi. Pieni osa meidän keskuksista on laitosmallisia ja näissä voidaan tarjota myös se ateriapalvelu. Yleensä nämä keskukset ovat niin sanottuja transit-keskuksia, joihin asiakkaat ensin ohjataan ja sitten heidät ohjataan myöhemmin näistä eteenpäin odotusajan keskuksiin. Ja yleensä näissä laitosmallisissa keskuksissa asiakkaat ovat lyhytaikaisesti. Ja sitten ilman huoltajaa olevien lasten majoitus järjestetään tosiaan ryhmäkodissa tai tukiasumisyksikössä. Toisaalta sitten, jos lapsi saapuu Suomeen esimerkiksi jonkun hänestä huolehtivan aikuisen kanssa, niin hän voi sitten majoittua tämän aikuisen kanssa myös vastaanottokeskuksessa. Vastaanottolaki mahdollistaa myös sen, että asiakas voi järjestää majoituksensa itse niin sanottuna yksityismajoituksena. Tällöin hänen on kuitenkin ilmoitettava osoitteensa tai jokin muu selvitys sitten siitä
yksityismajoituksesta vastaanottokeskukselle, jonka asiakkaaksi hän on rekisteröity. Lisäksi hänen tulee pitää yhteystietonsa ajan tasalla, eli vastaanottokeskuksen tulee aina tietää, että missä asiakas majoittuu. Ja tämä osoitteen ja selvityksen antaminen on edellytys sille, että henkilö saa vastaanottopalveluja ylipäätään. Ilman huoltajaa oleva lapsi voi myös majoittua yksityismajoituksessa, jos hänellä on esimerkiksi sukulaisia täällä Suomessa. Tästä sitten aina tehdään yksityismajoitusselvitys ja alaikäisyksikön johtaja tekee sitten varsinaisen päätöksen siitä, että onko tämä majoitus soveltuva lapselle ja voiko hän siellä sitten majoittua. Yksityismajoituksen osalta ehkä on vielä ihan hyvä tietää se, että jos asiakas ei jostain syystä voi jatkaa tätä yksityismajoitusta, niin hän voi aina sitten saada keskusmajoituksesta paikan. Toki hän ei voi itse valita sitä, vaan hänet ohjataan sitten sinne keskukseen, missä on sillä hetkellä tilaa. No, vastaanottoraha on olennainen osa asiakkaille tätä vastaanottopalveluiden kokonaisuutta, eli he saavat usein toimeentulonsa tästä vastaanottorahasta. Ja tässä nyt näkyvät tämän hetken voimassa olevat vastaanottoraha- ja käyttörahan määrät. Tämä kuvaa niin sanottua perusvastaanottorahaa, jolla asiakas kattaa peruselämisen menot. Lisäksi asiakkaat voivat hakea täydentävää vastaanottorahaa, jos heillä on jotain erityisiä tarpeita tai menoja. Käyttöraha on tarkoitettu nimenomaan ilman huoltajaa oleville lapsille, jotka asuvat tällaisissa täyden ylläpidon yksiköissä, mutta muille sitten on tarkoitettu tämä vastaanottoraha. Ja tästä näkee nyt sitten, että minkä suuruisia summia on mahdollista sitten saada. Ja nämä luvut löytyvät myös meidän verkkosivuilta. Vastaanottorahaa pitää aina hakea, eli sitä ei saa automaattisesti. Tietysti oletus on se, että asiakas on taloudellisen tuen tarpeessa. Tietysti voi hakea missä tilanteessa tahansa, mutta sitten se myöntämisperuste on yleensä se, että asiakas sitä tarvitsee. Ja asiakas tekee tämän vastaanottorahahakemuksen sinne omaan vastaanottokeskukseensa. Ja keskus sitten käsittelee tämän hakemuksen, ottaa siinä hakemuksen käsittelyssä huomioon asiakkaalla olevat varat, tulot, mahdolliset muut etuudet. Ja tekee tämän päätöksen ja antaa sen asiakkaalle tiedoksi. Päätöksestä voi myös valittaa, eli sen takia tosiaan tämä päätös annetaan myös. Ja sitten jos vastaanottoraha myönnetään asiakkaalle, niin se maksetaan Maahanmuuttoviraston myöntämälle prepaid-kortille tai sitten mahdollisesti suomalaiselle pankkitilille. Terveydenhuoltopalvelut on tietysti tärkeä vastaanottopalveluiden osa. Ja vastaanottokeskusten terveydenhuoltopalvelut on järjestetty yleisestä terveydenhuoltojärjestelmästä erillisenä yleensä yksityisten palveluntuottajien kautta. Vastaanottokeskuksessa työskentelee hoitajia ja he antavat terveysneuvontaa ja pitävät tämmöistä terveysvastaanottoa, järjestävät alkuterveystarkastuksia, jotka tarjotaan kaikille uusille asiakkaille ja tarvittaessa sitten ohjaavat asiakkaat eteenpäin esimerkiksi lääkärin vastaanotolle.
Asiakkaiden oikeus näihin terveydenhuoltopalveluihin on hieman erilainen, eli turvapaikanhakijoilla on oikeus akuuttiin välttämättömään terveydenhuoltoon ja sitten tilapäistä suojelua saavilla taas on oikeus terveydenhuoltopalveluihin samalla laajuudella kuin vakituisesti Suomessa asuvilla. Ja sitten lapsilla on aina oikeus laajempiin terveydenhuoltopalveluihin. No, sosiaalityö ja sosiaaliohjaus on iso osa vastaanottokeskuksen työtä. Vastaanottokeskuksen asiakkailla on oikeus välttämättömiin sosiaalipalveluihin ja vastaanottokeskuksen sosiaalityöntekijä tai sosiaaliohjaaja tapaa aina asiakkaan ja selvittää sitten hänen mahdollisen tuen tarpeen ja oikeuden näihin sosiaalipalveluihin. Ja sosiaalipalveluiden ammattihenkilöiden työ siellä vastaanottokeskuksessa on hyvin moninaista. He ohjaavat asiakkaita erilaisissa elämäntilanteissa, selvittävät sosiaalisia ongelmia ja järjestävät sitten mahdollisia tukitoimia. Vastaanottokeskus järjestää asiakkailleen myös työ- ja opintotoimintaa. Tämän toiminnan tarkoitus on edistää asiakkaiden aktiivisuutta ja omatoimisuutta ja selviämistä siinä arjessa. Opintotoiminta on suomen tai ruotsin kielen opiskelua ja työtoimintaan kuuluu oman majoitustilan siivoaminen. Opintotoimintaa ei ole hurjan paljon tarjolla, eli Maahanmuuttoviraston ohjeistuksen mukaan 2 tuntia viikossa. Eli rohkaistaan sitten asiakkaita tämmöiseen itseopiskeluun ja kerrotaan myös sitten vastaanottokeskuksen ulkopuolella olevista opiskelumahdollisuuksista. Jos asiakkaalla ei ole mitään erityistä terveydellistä estettä, niin tämä toiminta on kaikille vastaanottokeskuksen majoituksessa oleville velvoittavaa. Eli jos he perusteetta eivät osallistu tähän toimintaan, niin heidän vastaanottorahansa voidaan sitten vähentää. Ja opintotoimintaan kuuluu myös tämmöinen suomalaisen yhteiskunnan kurssin kokonaisuus. Eli se tarjotaan kaikille asiakkaille, myös yksityismajoituksessa oleville. Siihen kuuluu verkossa oleva itseopiskelumateriaali, verkkokurssia ja sitten myös luentoja. Ja nämä kurssin materiaalit löytyy myös meidän verkkosivulta, eli niihin voi halutessaan tutustua tarkemmin. No, tarvittaessa sitten vastaanottopalveluissa järjestetään myös tulkkausta. Eli yleensä tämmöisiin asiakastapaamisiin, jotka on varattu hoitajan tai tänne sosiaalipalveluiden työntekijälle, niin näihin varataan erikseen tulkkaus, jos näin on tarpeen. Mutta aivan kaikkiin arkisiin ohjaustilanteisiin ei tätä tulkkausta järjestetä. Eli asiat pyritään hoitamaan muuten. Tärkeintä on tietysti, että asiakas tulee siinä asiassaan ymmärretyksi. Ehkä ihan hyvä huomata se, että vastaanottokeskus järjestää tätä tulkkausta vain näitä vastaanottopalveluja varten. Eli jos asiakas asioi muiden viranomaisten kanssa tai sitten oma-aloitteisesti ohjautuu johonkin muihin ulkopuolisiin palveluihin, niin näihin vastaanottokeskus ei ole velvollinen sitä tulkkausta järjestämään. Vapaaehtoinen paluu on myös vastaanottolaissa määritelty vastaanottopalvelu ja tähän asiakkaat saavat vastaanottokeskuksessa tarvittaessa ohjausta ja neuvontaa. Vapaaehtoinen paluu on aina ensisijainen vaihtoehto henkilöille, jotka saa kielteisen turvapaikkapäätöksen ja toki tietysti
vapaaehtoista paluuta voi myös hakea sitten, jos on perunut turvapaikkahakemuksen, on ihmiskaupan uhri tai sitten vastaanottopalvelut ovat päättyneet. Ja asiakas tosiaan voi hakea tähän paluuseen tätä avustetun vapaaehtoisen paluun tukea ja siihen kuuluu nämä matkajärjestelyt ja matkaliput ja sitten mahdollisesti tämä avustus, joka maksetaan siellä paluumaassa. Ja IOM toimii tässä järjestäjänä näissä paluissa. Avustuksen määrä riippuu siitä, milloin asiakas on tämän avustushakemuksen tehnyt. Näistä on kattavasti lisätietoa tuolla Maahanmuuttoviraston verkkosivuilla. No sitten vielä vähän tästä vastaanottokeskuksen tarjoamasta ohjauksesta ja neuvonnasta, jota asiakkaille siellä tarjotaan. Eli tosiaan esittelin näitä vastaanottopalveluita, joita määritellään vastaanottolaissa, mutta hyvin paljon vastaanottokeskukset tekevät myös muuta ohjausta ja neuvontaa, joita ei ole varsinaisesti säädetty vastaanottopalveluksi. Eli kaikenlainen ohjaus ja neuvonta ja tiedon jakaminen on iso osa sitä vastaanottokeskuksen varsinkin ohjaajien työtä. Ja vastaanottokeskus on usein se ensimmäinen paikka, josta asiakkaat tulevat kysymään tietoa erilaisissa asioissa, että esimerkiksi paikallisista palveluista kysytään tai matkustamisesta tai harrastusmahdollisuuksista ja kaikenlaisista arjessa eteen tulevista asioista. Lisäksi vastaanottokeskus muodollisemmin antaa tietoa asiakkaille erilaisissa infoissa ja nämä painottuvat ehkä siihen asiakkuuden alkuvaiheeseen enemmän, eli kerrotaan vastaanottopalveluista ja esimerkiksi sitten turvapaikkaprosessista menettelytapaneuvonnan infoissa. Ja lisäksi vastaanottokeskus ohjaa asiakkaita turvapaikkaprosessiin liittyen, eli esimerkiksi ohjaa asiakkaat oikeusapuun ja muutenkin auttaa siinä prosessiin liittyvissä kysymyksissä. Ja vastaanottokeskukset myös tekevät paljon yhteistyötä paikallisten toimijoiden kanssa ja järjestävät myös itse erilaista aktivoivaa toimintaa asiakkaille. Tämä vastaanottokeskuksen ohjaus ja neuvonta kuuluu ihan kaikille asiakkaille, eli sekä keskusmajoituksessa oleville että yksityismajoituksessa oleville. Ja tätä tehdään hyvin monella tavalla, että ei ainoastaan siellä vastaanottokeskuksessa. Tietysti tämä on iso osa sitä työtä, mutta myös puhelimitse ollaan asiakkaisiin yhteydessä ja mahdollisesti sitten viesteillä. Johtuen siitä, että meillä nykyään on asuntopohjaisia vastaanottokeskuksia enimmäkseen, niin tämä neuvonta painottuu sinne virka-aikaan. Eli siellä on aina toimisto, jossa asiakkaat asioivat ja sitten muuten ovat sitten, kuten muutkin Suomessa olevat, eli turvautuvat tarvittaessa sitten muihin viranomaisiin tämän toimiston aukioloaikojen ulkopuolella. Tarvittaessa kuitenkin on järjestetty tämmöinen päivystys arkisin ja viikonloppuisin 10 asti, eli siihen asti pitää sitten aina pystyä tavoittamaan vastaanottokeskuksen henkilökuntaa. Ja laitoskeskuksissa tietysti on ympärivuorokautinen vartiointi ja henkilökuntaa. Ja alaikäisten yksiköissä tietysti on aina aikuisia, joilta lapset sitten voivat tarvittaessa pyytää apua.
Joo, tässä oli nyt tämmöinen lyhyt kattaus. Toivottavasti olette aktiivisesti kysyneet lisäkysymyksiä siellä chatin puolella. Kiitos. Kiitos Tommi ja Kaisa. Chatin puolella on todellakin kysytty lisäkysymyksiä. Siellä keskustelu on erittäin vilkasta ja se tosiaan jatkuu tässä tauon aikana. Meillä on nyt noin 10 minuuttia aikaa käydä hakemassa vaikka kuppi kahvia tai laittaa ystävänpäivä tervehdys. Ja me jatketaan täältä studiosta sitten kello 11. Silloin meillä on aiheena muun muassa kuntiin siirtymistä ja puhelinpalvelua, joten tuuttehan sitten takaisin linjoille heti tasan kello 11. Kiitos. Tervehdys kaikille. Palataan takaisin Neuvoinfon pariin. Mä oon Sanna Rummakko ja kerron seuraavassa meidän MOVE-hankkeesta, joka keskittyy tilapäistä suojelua saaviin ukrainalaisiin, joilla kuntaan siirtyminen on ajankohtaista. Kehitetään siihen liittyvää, kuntaan siirtymiseen liittyvää ohjausta ja neuvontaa yhdessä vastaanottokeskuksen ja muiden sidosryhmiemme kanssa. Meillä on tämmöinen kompakti AMIF-rahoitteinen kehittämishanke, joka jatkuu tämän vuoden heinäkuun loppuun saakka. Projektissa on minun lisäksi toinen työntekijä Natalia, joka keskittyy erityisesti kuntaan siirtymisen omakieliseen neuvontaan Ukraina-puhelinlinjalla. Ja kuten varmaan kaikki tiedätte, niin meidän kohderyhmään kuuluvia ihmisiä on Suomessa paljon. Kaiken kaikkiaan 76 000 ihmistä ylikin on Suomesta hakenut ja saanut tilapäistä suojelua. Ja heillä on vuoden oleskelun jälkeen oikeus hakea kotikuntamerkintää ja muuttaa vastaanottokeskuksesta kuntaan. Meidän huomio tässä hankkeessa on erityisesti niissä vastaanottojärjestelmän asiakkaissa, jotka oman elämäntilanteensa vuoksi tarvitsee hieman enemmän tukea ja neuvontaa siinä kuntaan siirtymisen prosessissa. Että tällaisia asiakkaita voi olla esimerkiksi yksinhuoltajat, ikäihmiset, työvoiman ulkopuolella olevat henkilöt. Ja me hyödynnetään tässä projektissa palvelumuotoilun menetelmiä ja käydään yhdessä sidosryhmien kanssa läpi kuntaan siirtymisen palvelupolkua ja miten me voisimme sitä kehittää niin kuin asiakaslähtöisempään suuntaan yhdessä. Tämä on ehkä tuttua asiaa, mutta kerrataan. Eli tilapäistä suojelua saavalla henkilöllä on oikeus hakea kotikuntamerkintää 12 kuukauden oleskelun jälkeen. Se hakemus tehdään DVV Digi- ja väestötietovirastoon ihan sähköisesti. Voi hoitaa asian. Ja sitten on joitakin poikkeuksia, jolloin oikeus kotikuntaa voi olla jo ennen vuoden asumista. Eli mikäli henkilöllä on Suomessa vähintään 2 vuotta kestävä työsuhde tai 2 vuoden opinnot tai on perheenjäsen, jolla on jo kotikunta Suomessa. Ja sitten on joitakin henkilöitä, jotka on Ukrainan biometrisellä passilla oleskelleet Suomessa jo ennen tilapäisen suojelun hakemista ja heilläkin voi olla oikeus hakea jo ennen sitä vuoden oleskeluaikaa. Ja tilannekuva tässä vuodenvaihteessa siis ukrainalaiset ovat jo sankoin joukoin lähteneet siirtymään kuntaan, että viime vuoden lopulla 26 000 henkilöä oli siirtynyt vastaanottokeskuksesta kuntalaisiksi. Ja vastaanottokeskuksen kirjoilla on tietysti kaiken aikaa paljon asiakkaita, joilla se vaadittava oleskeluaika on täyttynyt tai se on pian täyttymässä, jolloin tämä kuntaan siirtyminen tulee ajankohtaiseksi. Ja on jonkun verran asiakkaita, joilla on kotikuntamerkintä, niin on vielä vastaanottokeskuksen kirjoilla, että tuossa vuodenvaihteessa 1900 henkilöä oli tällaisia. Ja Migrin tavoite on, että suurempi osuus kotikuntaan oikeutetuista henkilöistä sitten faktisesti siirtyy vastaanottokeskuksesta eteenpäin kuntalaisiksi. Ja siirtymäajat voisivat olla hieman nykyistä lyhyempiä. Eli siirtymäajalla nyt tässä yhteydessä tarkoitetaan sitä aikaa, joka kuluu siitä kotikuntamerkinnän saamisesta
siihen, että asiakkuus vastaanottokeskuksessa päättyy. Migrin näkemys on, että noin 2 kuukautta on kohtuullinen aika, jolloin voi niitä omia esimerkiksi asuntoasioitaan ja muita siihen prosessiin kuuluvia asioita hoitaa. Ja nyt ei olla vielä ihan siinä, että toteuma viime vuonna siirtymäaika oli keskimäärin 2,75 kuukautta. Eli toi nyt on tämmöinen isosta asiakasmassasta laskettu keskiarvo, että hieman tätä voidaan vielä sujuvoittaa. Ja siirtymäaika voi venyä erilaisista syistä, esimerkiksi juuri siksi, että henkilöllä on enemmän tuen ja neuvonnan tarvetta siinä prosessissa. Että sehän on monivaiheinen prosessi, jossa pitää pystyä aika itsenäisesti hoitamaan erilaisia asioita, niin osa asiakkaista tietysti tarvitsee siinä enemmän tukea oman elämäntilanteensa vuoksi. On haavoittuvuuksia ja tarpeita. Toki niin kuin tasapainon vuoksi ehkä sanon, että se asiakaskunta on tosi moninainen, että siellä joukossa on myöskin erittäin pärjääviä ja itsenäiseen toimintaan kykeneviä asiakkaita, että heidän kuntaan siirtyminen voi sitten käydä hyvinkin nopeasti, eikä siinä välttämättä erityistä neuvontaa paljon tarvitakaan. Mutta että asiakaskunta on toki moninainen. Ja me ollaan tässä MOVE-hankkeessa kerätty aika paljon tietoa asiakaskokemuksesta erilaisilla menetelmillä. Mä kerron vähän. Meillä on ollut esimerkiksi pienryhmäkeskusteluja, joissa on kuultu tiettyjen erityisryhmien tarpeista. Esimerkiksi yksinhuoltajia, joita tässä ryhmässä on aika paljon. Heillä on usein sellainen tilanne, että ovat lastensa kanssa Suomessa, mutta eivät ole lastensa virallisia huoltajia, koska heillä ei ole ollut tänne Suomeen tullessaan mukana esimerkiksi lasten syntymätodistuksia, siis dokumentteja, joita tarvitaan, jotta Suomen väestötietojärjestelmään voidaan merkitä se huoltajuus. Ja näiden dokumenttien hankkiminen Suomesta käsin on hankalaa ja kallista ja ymmärrettävästi nämä vanhemmat kokee sen tilanteen aika vaikeaksi, kun se virallinen huoltajuus puuttuu ja voi aiheuttaa myös käytännön hankaluuksia, esimerkiksi jos lapsi on koulussa tai joutuu vaikka sairaalaan. No sitten toinen ryhmä, kenestä me ollaan kuultu näissä pienryhmäkeskusteluissa, on ikääntyneet. Eli ukrainalaisten keskuudessa on yli 65-vuotiaita ihmisiä hieman enemmän kuin aikaisemmin tulleiden turvapaikanhakijaryhmien joukossa. Ja ikäihmisille semmoinen ongelmallinen asia voi olla sosiaali- ja terveyspalvelut ja kuinka ne järjestyy sitten sen jälkeen, kun on vastaanottokeskuksesta siirtynyt kuntaan. Eli tässä tarvittaisiin enemmän selkeää tietoa sote-palveluista ja opastusta, kuinka niitä käytetään, jos palveluja enemmän tarvitsee. Koska vastaanottokeskuksessa terveyspalvelujen järjestyvät suhteellisen helposti. Ja ikäihmisillä voi olla semmoista pelkoa ja huolta, että se hidastaa sitä kuntaan siirtymistä, kun miettii, että mitenköhän nämä lääkäripalvelut muun muassa sen jälkeen järjestyy. No sitten me ollaan pidetty asiakastyöpaja, tommoinen isompi tuolla Jyväskylässä ihan hiljattain. Siellä oli yli 30 henkilöä tähän kuntaan jo siirtyneiden tai vielä vastaanottokeskuksessa olevien asiakkaiden kanssa. Ja he olivat siellä osallistuneet paikallisen Paremmin yhdessä -yhdistyksen, joka on meidän yhteistyökumppani, niin heidän digiopetukseen ja digiohjaukseen ja olivat hyvin kiinnittyneet niin kuin sitä kautta sinne yhdistyksen toimintaan. Ja digitaidot on toki hyvin oleellinen asia siinä, että ihminen pystyy itsenäisesti omia asioitaan hoitamaan ja hoitamaan esimerkiksi niitä kuntaan siirtymisen eri vaiheita. Ja ylipäänsä, jos asiakkaalla on sitten vastaanottokeskuksen jälkeen olemassa jonkinlainen tukiverkosto ja jotain kiinnekohtia, niin se totta kai helpottaa ja tietää, että sitten on jotain mahdollisuuksia käydä vaikka kysymässä ja saamassa neuvontaa sitten sen kuntaan siirtymisen jälkeen. Ja semmoista turvattomuuden kokemusta on vähemmän.
No sitten me ollaan pidetty myös tämmöinen yhteiskehittämisen työpaja, jossa me kokeiltiin sitä, että ammattilaiset vastaanottokeskuksista ja muutamista muista viranomaisista sekä sitten asiakkaat työskentelivät yhdessä, asiakkaat tulkkivälitteisesti. Ja tämä onnistui oikein hyvin, että saatiin sitä asiakaskokemusta siihen sen ammattilaisnäkemyksen rinnalle. Ja totta kai meillä on myös koko ajan käynnissä tämä Ukraina-linjan puhelinneuvonta ja kerätään tietoa niistä asiakaskontakteista ja saa aika hyvin semmoisen kokonaiskäsityksen, että mistä kuntaan siirtymisen asioista on lisäneuvonnan tarvetta, mistä kysytään. Sitten me tehtiin Webropol-kysely viime vuoden lokakuussa nimeltään kuntaan siirtymisen kokemukset ja saatiin siihen 230 henkilöä vastasi anonyymiin kyselyyn. Ja siitä saatiin aika hyvä katsaus siihen, että mikä kuntaan siirtymistä toisaalta edistää ja toisaalta mitkä on hidasteita. No näitä niin kuin edistäviä ja motivoivia tekijöitä asiakkaille oli niin kuin se, että heillä on pyrkimys pidemmällä tähtäimellä integroitua Suomeen ja halu olla riippumaton ja erityisesti se itsenäinen asuminen, että voi itse päättää siitä asumisesta missä ja millä tavalla. Sitten perheelliset ihmiset mainitsi usein myös lasten tulevaisuuden näkymät ja koulutusmahdollisuudet on semmoinen motivoiva tekijä, tai vetotekijä sinne kunnan suuntaan. No hidastavia tekijöitä on tämmöinen yleinen epävarmuus esimerkiksi Ukrainan tilanteesta ja siitä tilapäisen suojelun jatkumisesta EU-tasolla sitten vuoden 2026 maaliskuun jälkeen. Tiedon puutetta on jonkun verran, että kuntalaisen oikeudet ja palvelut on jääneet jossain määrin epäselviksi tai ei tiedä, miten se vaikuttaa nimenomaan omaan tilanteeseen. Että ei ole saanut siihen sitten selkeää tietoa tai neuvontaa. Ja tosiaan nämä terveyspalvelujen epävarmuus tietyillä henkilöillä, esimerkiksi ikääntyneillä, oli semmoinen, mikä hidastaa. Ehkä summaisin näitä keskeisiä haasteita kuntaan siirtymisessä seuraavalla tavalla. Ammattilaisten näkökulmasta niin ukrainalaisten joukossa on poikkeuksellisen paljon niitä, jotka asuvat yksityismajoituksessa ja heidän saaminen neuvonnan piiriin on ollut haastavaa, koska he eivät ole siihen vastaanottokeskukseen samanlaisessa suhteessa kuin keskusmajoittujat tai käy siellä säännöllisesti. Ja sitten on tietyt hitaat prosessit. Esimerkiksi jos asiakkaalle pitää tehdä vaikka palvelutarpeen arviointia tai järjestellä muutamia muita palveluja niin kuin hyvinvointialueen kanssa yhteistyössä tai työllisyyspalvelut, muut niin kuin jatkopalvelut, niin nämä voi kestää nämä prosessit ja viivästyttää sitä kuntaan siirtymistä. Ja asiakkaan näkökulmasta haastavaa on se uuden tiedon suuri määrä, että sitä uutta tietoa tulee paljon lyhyessä ajassa ja asiakkaat kyllä kertoo, että he saa vastaanottokeskuksesta paljon tietoa, mikä on tietysti hyvä asia. Mutta että enemmän ehkä kaivattaisiin semmoista yksilöllistä henkilökohtaista neuvontaa juuri siinä omassa tilanteessa ja siinä vaiheessa, missä on menossa, että sitä ei aina ole riittävästi tarjolla. Ja vaikka nyt asiakkaat ja sidosryhmät on tuonut esille tiettyjä puutteitakin tässä, niin neuvonnan ja ohjauksen osalta, niin on myös todella paljon hyviä käytäntöjä. Olen tähän nyt koonnut muutamia tuolta niin kuin vastaanottotoiminnan kentältä, että mikä toimii hyvin ja mikä edistää kuntaan siirtymistä. Ja yksi on tämmöiset, ehkä ensimmäisenä nostan tämän paikalliset yhteistyön ja tiedonvaihdon verkostot, jotka toimii säännöllisesti ja siellä voi olla mukana moniakin toimijoita. Tuossa on pitkä lista muita viranomaisia ja toimijoita, jotka voivat tällaiseen verkostoon osallistua. Ja kyllähän se kuntaan siirtyminen edistyy, kun sitä on vastaanottokeskusten lisäksi tekemässä muutkin. Ja yhteistyö edistää sitä, että ne enemmän tukea tarvitsevat asiakkaat sieltä tunnistetaan ja voidaan ohjata sitten jatkopoluille ja
tarvittavien palvelujen piiriin yhteistoimin. No sitten on tämmöisiä erilaisia niin kuin asiakkaan oppimiseen liittyviä toimintoja, esimerkiksi työpajatyyppinen toiminta. Jotkut vastaanottokeskukset on järjestänyt asunnonhakutyöpajoja, missä ruvetaan heti niin kuin itse tekemään vaikka hakemuksia ja sähköistä asiointia opetellaan ja digiopetuksen ja ohjauksen malleja. Mainitsin tuon Jyväskylän, niitä on varmasti muuallakin, niin niissäkin oppii tuommoista itsenäistä asiointitaitoa, mikä edistää sitä, että pääsee elämässä eteenpäin ja kuntalaiseksi. Ja sitten semmoinen tiedon annostelu ja oikea-aikaisuus on yksi haaste, että kun asiakkaiden kokemus välillä on se, että tietoa tulee liikaa kerralla ja sitten ei tarvitse riittävää määrää silloin, kun sitä tarvitsisi tai ei ainakaan niin kuin ihan oikeaan aikaan. Eli tämän haasteen parissa työskentelemme ja voimme varmasti kaikki tehdä jotakin. Ja tämmöinen niin kuin siirtymävaiheen tukiverkosto on monille asiakkaille tarpeen, että kun hän lähtee sieltä vastaanottokeskuksesta, niin hänellä olisi tiedossaan kontakteja, jotain paikkoja, pisteitä, missä voi asioida ja käydä kysymässä neuvontaa. Ja sitten tietysti semmoista niin kuin esimerkiksi toiminta- ja harrastusmahdollisuuksien kartoittamista, että haluaako osallistua johonkin toimintaan järjestössä tai vertaistoimintaan, että eihän nyt ihmiset ole pelkästään niin kuin viranomaistoiminnan kohteita, vaan haluavat ihan aktiivisesti myös toimia ja heillä on semmoista osallisuutta tässä yhteiskunnassa. Niin tällaisia asioita on tietysti hyvä kartoittaa, kun henkilö on lähdössä sieltä vastaanottokeskuksesta. Mä tässä ihan lopuksi vielä muistutan tästä Maahanmuuttoviraston Ukraina-puhelinlinjan toiminnasta. Eli sieltä voi kysyä kuntaan siirtymiseen liittyvää neuvontaa päivittäin. Ja sähköpostineuvonta toimii myös ihan Migrin virkapostin kautta. Voi laittaa kysymyksiä. Kannattaa otsikoida viesti vaikka kuntaan siirtyminen tai kunta, niin se välittyy nopeammin eteenpäin. Ja sitten muistutan vielä, että soittopyyntöjä voi kanssa jättää. Eli jos teet neuvontatyötä ja asiakkaasi tarvitsisi omakielistä neuvontaa, niin voi välittää meille myös soittopyynnön, jos siis asiakkaan suostumuksella toki, että joskus asiakkaat voi kokea, että soittaminen on heille kallista, kun on tiukka rahatilanne ja näin, niin voimme olla myös heihin päin yhteydessä, jos se asiakkaalle on ok. Kiitos kuulemisesta minun puolesta. Seuraavaksi esiintyy Sanna ja Janette ja kertoo tarkemmin tuosta puhelinneuvonnasta. Kiitos. Moikka vaan kaikille. Hyvää ystävänpäivää, Janette. Hyvää ystävänpäivää, Hyvää Sanna. ystävänpäivää ja meidän hyvää ystävänpäivää kaikille. Kyllä, tässä tosiaan Sanna ja Janette ja me ollaan täällä kertomassa meidän puhelinneuvonnasta, mitä mahdollisuuksia, mitä rajoja se neuvonnassa tuo. Eli nyt meillä on ollut upeita esiintyjiä, jotka on kaikki antanut ihan mielettömät tietomäärät teille näistä aiheista, mutta mitä sitten, kun teille tulee kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen, niin mitä sitten? Voitte kääntyä meidän aivan upeiden palveluasiantuntijoiden puoleen, jotka on esimerkiksi täällä puhelinneuvonnan päässä. Lähdetään katsomaan, mitä mahdollisuuksia me teille tarjotaan. Ihan ensiksi mä esittelen teille nämä meidän puhelinlinjat. Meillä on 7 erilaista puhelinnumeroa, mihin te voitte soittaa erilaisissa asioissa. Ja tästä ensimmäinen on tämä puhelinneuvonta, joka keskittyy kansainväliseen suojeluun, joka nyt teille varmaan on ajankohtainen. Sama puhelinnumero neuvoo myös näissä matkustusasiakirjoissa, eli muuka- ja matkuasioissa. Se on keskittynyt myös maahantulokieltoon, jälkivalvontaan ja luvan peruuttamisasioihin. Ja sama puhelinnumero neuvoo myös EU-kansalaisia heidän lupa-asioissa.
Sitten meillä on erikseen puhelinnumero, joka on keskittynyt kansalaisuusasioihin ja pysyviin lupiin, joista just kuultiin tässä jakson alussakin. Eli nämä pysyvät ja PEU-luvat kuuluu tähän puhelinnumeroon. Samoin nämä kaikki oleskelulupakortin uusintaan liittyvät asiat. Sitten meillä on erikseen vielä perheenjäsenten oleskelulupa-asiat. Ja myös nämä KV-suojelua saaneiden perheenjäsenet voi soitella tänne perheenjäsenten puhelinlinjalle. Ja sitten on erikseen työ- ja opiskeluperusteiset. Tähän kuuluu kaikki työlupa-asiat. Sitten kuten äskenkin kuulitte, meillä on tilapäisen suojelulinja keskittynyt juurikin näihin tilapäisen suojelun asiakkaisiin ja heidän neuvontaan. Sitten on verkkoasioinnin tuki. Tämä on ihan hirveän hyvä linja. Eli meillä on paljon tämä verkkoasiointia näissä asioissa nyt kohta tulossa, niin kuin kuultiin. Niin ihanaa, saadaan nämä Enter Finlandin pariin nämä KV-luvatkin. Ihan mahtava uudistus, odotamme tätä tosi innolla. Ja tosiaan Enter Finland liittyvissä asioissa niin pystyy olla sitten tähän verkkoasioinnin tukeen yhteydessä. Eli jos sulla tulee joku tenkkapoo, kun täytätte asiakkaan kanssa hakemusta ja se ei mene niin kuin pitäisi tai siellä tulee joku tekninen ongelma, niin täällä on meidän osaava henkilökunta teitä sit auttamassa siitä eteenpäin. Meillä on myös työnantajan, eli oma puhelinnumero, ne on työlupa-asioihin sitten siellä erikoistunut. Meidän puhelinlinjat on auki maanantaista perjantaihin 8.30–15.30. Meillä on tuommoinen tunnin lounas tuossa välissä, silloin me ollaan kiinni. Ja me tosiaan ollaan nyt päädytty tämmöiseen ratkaisuun, että meillä on 7 puhelinlinjaa. Aikaisemmin, jos joku on ollut meihin pitkään jo yhteydessä, niin muistaa, että meillä oli vain muutama puhelinnumero, mihin oltiin yhteydessä, mutta nyt ollaan haluttu luoda parempaa asiakaspalvelua, laadukkaampaa asiakaskokemuksia ja kohtaamisia teidänkin kanssa. Me halutaan, että meidän puhelinneuvonnan laatu on tosi hyvää ja sen takia meidän puhelinneuvojat, nämä asiakaspalveluasiantuntijat on erikoistunut näihin linjoihin. Eli heidät koulutetaan näitä linjakohtaisesti lupaperusteittain. Ja välillä kun olet soittanut, meillä on ehkä huomannut, että hei, sori, soitit tähän numeroon, että nyt mä pyydän sua soittaa tähän toiseen numeroon. Niin se johtuu just siitä, että he ei neuvo näissä lupaperusteissa, ellei he oikeasti erikoistunut näihin asioihin. Ja sitten me palvellaan milläs kielillä? Suomi, ruotsi, englanti, Ukraina-linjassa sitten palvellaan näissä ukrainalaisia heidän omalla äidinkielellään näissä asioissa. Mutta muuten aika usein teidänkin puolesta on tullut tulkkeja sinne linjoille ja asiakkaat soittaa joko perheenjäsenten tai omien ystävien kanssa sitten tulkkaamassa näitä asioita. Meillä on tosiaan sellainen ruuhkatiedote aina, kun te soitatte meille, niin se arvioi sitä keskimääräistä jonotusaikaa enemmän tai vähemmän paikkansa pitävästi. Välillä on niin kova kysyntä meillä, että ei pääse edes linjoille asti, mutta sitten koittaa uudestaan hetken päästä, niin varmasti pääsee jonoon ja välillä pääsee ihan suoraankin puhelimeen, että ei ole edes ruuhkaa. Mennäänkö eteenpäin? Oliko sinulla, Janette, näistä vielä jotain? Ei ollut nyt tässä kohtaa, vähän myöhemmin. Jatketaan. Eli sitten me neuvotaan puhelimen lisäksi tietenkin myös sähköpostitse asiakkaita. Ja suurin osa meidän asiakkaista lähettää tiedusteluita tänne migri@migri.fi. Se on tämä meidän yleinen sähköpostiosoite, johon me aina toivotaan kaikkia yhteydenottoja. Ja me toivotaan, että käytätte tätä Secure Mail-palvelua. Se tosiaan salaa ne viestit, jotka meille tulee. Ja nämä kaikki viestit menee kirjaamoon, josta kirjaamo sitten sorttaa niitä eteenpäin. Et suurin osa viesteistä tulee meidän palveluasiantuntijoille vastattavaksi, mutta sitten osa ohjautuu suoraan prosessien käsiteltäväksi. Sitten meillä on tosiaan tämä Enter Finland-palvelu, tämä sähköinen asiointikanava. Siellä on erikseen sitten esimerkiksi just avustajille, edustajille omat kanavat, mitä kautta voisit käyttää tätä Enter Finlandia. Ja me yritetään suosia aina tätä sähköistä palvelua, jos se on vaan mahdollista. Et se on asiakkaille niin kuin tosi kätevä. Sitä kautta pystyy seuraamaan, miten se hakemus siellä etenee. Kaikki lisäselvityspyynnöt tulee sinne heti. Voi vastata niihin saman tien. Se edistää sitä hakemuksen käsittelyä ja se nopeuttaa sitä huomattavasti. Että tässä on se huono just, että osa näistä on vielä paperisia hakemuksia ja silloin ei pysty mitenkään seuraamaan, että
missä se hakemus menee. Sitten pitää vaan luottaa näihin yleisiin aika-arvioihin. Ja aika paljon meille just soitellaan sen takia, että on paperisia hakemuksia eikä yhtään tiedä, että missä mennään. Ihan oletettavastikin silloin halutaan tiedostella ja tsekkailla tilannetta. Mä nostin tähän meidän migri.fi-sivuilta muutamat nostot. Eli mehän ohjataan puhelinneuvosta tosi usein lukemaan tietoa tänne migri.fi-sivuille. Se johtuu siitä, että me yritetään ohjata teitä aina sinne oikean tiedon ääreen. Että sitten kun teillä on jatkossakin kysyttävää, niin te muistatte, että hei vitsi, viimeksi neuvottiin, että katsotaan täältä. Että hei, täällä olikin nämä hakemusperusteiset liitteet tai täältä löytyi nämä usein kysytyt kysymykset. Että Venä, mä katonkin tuolta, että löytyisinkö mä jo vastausta tähän tiedusteluun. Niin oppii käyttää niitä migri.fi-sivuja, että siellä on hirveä määrä tietoa, mitä ei aina tajuukaan, että sieltä välttämättä löytyy. Nostin tähän noin meidän yhteystiedot. Siellä on tosiaan nämä meidän palvelupisteiden osoitteet, niiden aukioloajat. Siellä on myös nämä turvapaikkapuhutteluiden nämä osoitteet ja mistä ne löytyy. Sitten neuvontapalvelut. Siellä on nämä meidän puhelinnumerot. Ja jos on jotain poikkeuksia meidän aikatauluihin, niin ne löytyy sieltä. Ja sitten yksi vinkki on nämä asiakastiedotteet. Nämä on hirveän hyvä, että jos tulee jotain ajankohtaisia aiheita tai jotain muutoksia tai just näitä lakimuutoksia, mitä aina välillä, ei vaan välillä, vaan aika useinkin meidän lupaperusteisiin tulee, niin ne tulee aina tänne. Eli niistä pyritään kertoa etukäteen ja sitten meidän nettisivuja tietenkin aina päivitetään sitä mukaan, kun ne astuu voimaan. Haluatko sä, Janetti, jatkaa seuraavasta? Joo, mä voisin vielä muutaman tästä aikaisemmasta diasta mainita ennen kuin mennään nyt tähän seuraavaan aiheeseen. Mutta tosiaan me Maahanmuuttoviraston neuvontapalvelussa ollaan niin kuin kaikenlaisia asiakkaita varten, joilla on jotain tiedusteltavaa meidän virastoasioihin liittyen. Ja oikeastaan toivotaankin, että kaikki sellainen asiointi, mikä ei vaadi sitä henkilökohtaista tunnistautumista tai paikan päällä palvelupisteellä hakemuksen jättämistä, niin soittakaa mieluummin meille, kun lähdette sinne meidän palvelupisteille kyselemään asioita, koska te saatte luultavasti nopeammin ja helpommin sitä neuvontaa kaikenlaisissa asioissa puhelinpalvelun kautta ja sitten myöskin sähköpostitse, että sitten palvelupiste on lähinnä niitä asiointeja varten, jotka vaatii sitä henkilökohtaista käyntiä siellä palvelupisteellä. Se on just näin. Kyllä. Ja vielä lisäksi se, että me tosiaankin kannustetaan asiakkaita käyttämään meidän sähköistä asiointia, eli Enter Finlandia, hyvin vahvasti, niin kuin Sanna tuossa jo kertoi. Ja meillä on just se Enter Finland-palvelun neuvontanumero sitä varten, että me sitten siellä neuvotaan asiakkaita käyttämään sitä järjestelmää ja myöskin tekemään niitä hakemuksia. Ja tietenkin tekniikan kanssa voi tulla välillä ongelmia, niin sitä varten autetaan sit asiakkaita Enter Finland-palvelun kanssa. Joo, mutta sitten tiedonsaantioikeudesta voitaisiin mainita sen verran, koska puhelinneuvontaan meillä tulee tosi paljon myös tiedusteluja niin kuin tosi yksilöllisistä asioista. Ja niistä toki voidaan myöskin tietyissä rajoissa puhelimitse neuvoakin. Mutta lähtökohtaisestihan Maahanmuuttoviraston asiakkaita koskevat tiedot ja kaikki asiakirjat on salassa pidettävää aineistoa. Eli puhelimitse meillä on niin kuin todella tarkkaa se, että me pystytään tunnistamaan se asiakas, joka soittaa, että hän varmasti on se henkilö, joka, niin kuin kenen asiasta soitetaan. Eli me tullaan kysymään aika paljon kysymyksiä siinä heti niin kuin puhelun alkaessa, että jos se neuvontatilanne vaatii tämän asiakkaan tietoihin menemistä ja niin kuin jonkunlaista neuvontaa vaikka siihen meneillä olevaan lupa-asian käsittelyyn tai muuhun, niin silloin kannattaa aina varautua asiakkaan tai sitten jos asiakkaan kanssa soitatte, että täytyy olla niin kuin tämä hakemuksen diaarinumero, siinä heti antaa meille puhelimitse. Sitten täytyy myöskin olla asiakasnumero, että jos nämä löytyy, sitten jos ei vielä ole tällaisia tietoja, niin sitten me tarvitaan kuitenkin tämän asiakkaan muut henkilötiedot, mitä on tietenkin esimerkiksi koko nimi, syntymäaika ja sitten esimerkiksi niin kuin jotain osoitetietoja tai muita henkilötietoja. Et siihen kannattaa aina varautua ennen kuin soittaa meille Maahanmuuttoviraston puhelinneuvontaan.
Ja sama pätee sähköpostissakin, että se täytyy olla tunnistetietoja siellä viestissäkin, jos tiedustelu koskee jotain niin kuin tällaista yksilöllistä asiaa. Ja myöskin asiakkaat ilmoittaa yleensä heidän yhteystiedot meille jo etukäteen, jos heillä on vireillä ollut aikaisemmin jotain asioita tai sit on tällä hetkellä, kun ottavat yhteyttä, niin he ilmoittaa heidän sähköpostiosoitteen, niin on tärkeää sitten, että se viestitiedustelu sähköpostitse tulee sieltä asiakkaan omasta sähköpostista, mikä on meille etukäteen ilmoitettu. Mutta tietenkin yleistä neuvontaa annetaan niissä tapauksissa, jos me ei pystytä niin kuin täydellisesti tunnistamaan henkilöä, kun hän on meihin yhteydessä, niin kuitenkin pystytään ihan yleisellä tasolla ilman muuta neuvomaan ja auttamaan puhelimitse ja sähköpostitse. Ja tosi useasti päästetäänkin täällä yleisneuvonnalla asiassa eteenpäin, eli ei välttämättä tarviikaan mennä niin yksityiskohtaisuuksiin ja niin kuin neuvoa sitä asiaa henkilökohtaisesti. Ja usein pystytään jo tunnistamaan, että mikä se ongelma on, niin se on meille etukäteen tuttu. Yleensä meille soitetaan aika samoista asioista, niin pystytään neuvoa ihan yleisluonteisesti, että miten se tilanne yleensä menee. Niinpä. Ja sitten kannattaa muistaa aina se, että jos asiakkaan puolesta tai niin kuin meidän asiakasta auttaa sillä tavalla, että hänellä on joku asia vireillä ja hänellä on jotain kysymyksiä. Hän on tullut vaikka sinne kunnan maahanmuuttoneuvontaan kyselemään ja sitten siellä tulee sellainen, että mä selvitän tämän asian Migristä myöhemmin tai jotain ja palaan asiakkaalle, niin kannattaa muistaa, että jos se asia vaatii niin kuin tämän asiakkaan asiaan menemistä meiltä, niin silloin tämän asiakkaan pitää itse olla läsnä siinä puhelussa, että me ei valitettavasti voida kovin yksilöllisesti sanoa mitään, jos asiakas tai asianomainen ei ole läsnä siinä puhelussa, että sitten saa vaan sitä täysin yleistason neuvontaa. Jes, mutta mennäänkö me seuraavaan? Mennään seuraavaan. Joo. Piti ehkä se vielä sanoa näistä turvapaikanhakijoista, että nämähän on meillä aika erilainen sitten tämmöinen tiedonsaantioikeusryhmä, eli heidän asioista me ei kommentoida juurikaan mitään, että voidaan yleisesti kertoa siitä, miten se turvapaikkaprosessi etenee, mutta ei voida mitenkään kommentoida sitten, onko tämä hakija, esimerkiksi se turvapaikanhakija, että me aina ohjataan nämä sitten kirjalliseen tiedusteluun, että jos välillä tuntuu siltä, että ei neuvota, niin se voi johtua siitä, että me ei vaan voida antaa sitä tietoa, että ohjataan sen takia aina kirjalliseen menettelyyn. Että jotkut lupaperusteet on vaan semmoisia, että niissä ollaan tiukempia siinä tiedonsaantioikeudessa. Just näin. Joo, tässä me ollaan sitten koottu vähän sellaisia yleisimpiä asioita, mistä aiheista meihin ollaan yhteyksissä. Siis käytännössähän meihin ollaan yhteyksissä ihan kaikesta mahdollisesta maan ja taivaan väliltä. Meillä on myös asiakasryhmänä sellaisia henkilöitä, jotka ei edes ole vielä Suomessa, vaan he ehkä vasta suunnittelevat muuttoa Suomeen syystä tai toisesta. Ja tuolta niin kuin ympäri maailmaa ollaan meihin yhteydessä, mutta sitten myös toki tänne Suomeen jo tulleet asiakkaamme, jotka saattaa tarvita siis neuvontaa ihan vaikka pankkitilin avaamisessa tai vuokrasopimuksen kirjoittamisessa, niin meille tosiaan tulee yhteydenottoja todella laajalla skaalalla ja mehän ei valitettavasti ihan kaikessa kuitenkaan pystytä eikä voidakaan neuvoa, vaan pääasiassa niin kuin ohjataan sen oikean tiedon äärelle ja oikeille tahoille sit näissä asioissa, jotka ei niinkään liity maahanmuuttovirastoon. Mutta tietenkin näissä meidän virastoasioissa ja lupa-asioissa ja muussa me annetaan sitä neuvontaa ja sitten, niin kuin aikaisemmin todettiin, niin hyvin tarkasti aina katsotaan se, että sillä soittajalla on se tiedonsaantioikeus, mutta sitten yleisissä asioissa ei sitä niin tarvitse tarkasti kuitenkaan kysellä. Ja käsittelyaika-arviot on sellainen kyllä top 3 menova aihe. Eli meille soitellaan tosi paljon ja tiedustellaan, että missä vaiheessa mun hakemus on ja milloin päätös tehdään ja näin. Ja mehän annetaan sitä käsittelyaika-arvioiden neuvontaa ihan meidän migri.fi-verkkosivujen mukaan. Eli siellä on toi käsittelyajat niin kuin sivu, mistä löytyy lupakohtaisesti eri lupien käsittelyaika-arviot. Ja niin kauan kuin se oma hakemus on sen oman hakemustyypin niin kuin aika-arvion sisässä, mikä meidän verkkosivuilla on kerrottu, niin meillä ei valitettavasti ole mitään muuta
niin kuin tarkempaa aika-arvioa antaa. Että sitten niissä tapauksissa, jos syystä tai toisesta on joutunut odottaa pidempään sitä päätöstä, kuin mitä meidän verkkosivuilla on kerrottu sen kyseisen hakemuksen käsittelyaika-arvio, niin sitten voidaan puhelinneuvonnasta tai sähköpostitse katsoa asiakkaalle se uusi mahdollinen aika-arvio sille päätöksen valmistumiselle. Mutta nämä on tosiaan arvioita, että mitään sellaista tarkkaa päivämäärää meiltä ei valitettavasti saa, että milloin se asia on käsitelty ja päätös valmistuu. Itse voi tosiaan myös käyttää käsittelyaikalaskuria meidän verkkosivuilla migri.fi, josta näkyy sitten semmoisen suuntaan aikava arvio siihen omaan asiaan. Ja sitten yksi, mikä on myös hyvin suosittua, niin meille soitellaan ja pyydetään, että hakemusta kiirehditään. On todella paljon erilaisia syitä sille, että miksi asiakas toivoo, että sitä hakemusta kiirehditään. Ja se on täysin ymmärrettävää. Me ymmärretään, että ihmisillä tulee elämässä tosi paljon erilaisia tilanteita, miksi sitten tämä lupa-asia niin kuin jostain syystä vähän pysähdyttää sen jonkun muun elämässä meneillä oleva asian. Se on täysin ymmärrettävää, mutta valitettavasti niitä hakemuksia ei kovin laajasti kiirehditä. Eli se on aika harvinaista, että hakemuksia voidaan kiirehtiä ja pystytään kiirehtyä niin, että se päätös tulisi jotenkin nopeammin. Mutta tietenkin poikkeuksiakin on ja niin kun meille voi tehdä sen kiirehtimispyynnön Maahanmuuttovirastoon siihen omaan asiaan, mutta sitä ei puhelinneuvonnan kautta voi tehdä, että se tehdään sitten kirjallisesti. Että ainoastaan kirjallisesti tulleet kiirehtimispyynnöt käsitellään Maahanmuuttovirastossa, ne kaikki katsotaan ja arvioidaan sitten tapauskohtaisesti, että mikä on tilanne, pystytäänkö asia kiirehtiä vai ei. Ja meidän asiakkaita kannattaa ohjata, niin kun, että jos haluaa tehdä kiirehtimispyynnön, niin siihen kannattaa liittää sitten jotain niin kun sellaista asiaa tukevaa dokumentaatiota ja just perustella hyvin se, että miksi pyytää, että sitä omaa asiaa kiirehditään. Ja tosiaan kirjallisesti. Joo, ohjeet tähän kiirehtimispyyntöön löytyy meidän nettisivuilta, että miten se tehdään. Ja siellä on myös mainittu ne yleisimmät syyt, minkä takia sitä kiirehtimispyyntöä ei sitten tehdä. Eli yleisimmät syyt, miksi asiaa ei kiirehditä. Niinpä, just näin. Ja sitten on myöskin yksi yleinen tiedustelun aihe on työnteko-oikeus, eli paljon meille soittelee ei pelkästään asiakkaat itse, vaan myöskin heidän työnantajat, että onko asiakkaalla työnteko-oikeus Suomessa. Tähän sinänsä on normaalisti aika helppo juttu tarkastaa sillä tavalla, että jos asiakkaalla on oleskelulupa, joka on voimassa, niin sehän näkyy sieltä oleskelulupakortin kääntöpuolelta se työnteko-oikeus. Mutta sitten taas on niitä tilanteita, milloin se on epäselvä. Eli on saattanut vaikka aikaisempi lupakortti vanhentua ja sitten ei oikein tiedä, että no voiko tämä henkilö tehdä. Niin, ja miten se jatkuu. Joo. Ja näin. Ja sitten myöskin on tilanteita, missä niin kun asiakkaalle ei välttämättä ole vielä mitään lupaa, mutta voi olla joku asia vireillä. Tai muuta, että kaikki tällaiset työnteko-oikeuteen liittyvät tiedustelut silloin, kun ne koskee jotain tiettyä henkilöä, joka on Maahanmuuttoviraston asiakas, suositellaan, että tehdään kirjallisesti. Ruudulla näkyy tuo sähköpostiosoite, mihin sen tietopyynnön voi lähettää siitä työnteko-oikeudesta ja siitä on myöskin sit kerrottu tarkemmin meidän verkkosivuilla. Joo, varsinkin tilsuasiakkaat saattaa olla monta eri lupaa yhtä aikaa päällekkäin, niin saattaa herättää kysymyksiä, että mikä heidän työnteko-oikeus on, tai sitten kun heillä on näitä kortteja, joiden voimassaoloaika on jo loppunut, mutta lupaa silti jatkettu, niin kaikki tämmöisiä vähän epäselviä tilanteita, niin neuvotaan kyllä sitten meidän puhelinpalvelussa. Joo, ja korjaan vielä, että tilsu tarkoittaa siis tilapäisen suojeluasiakas. Aivan. Kyllä. Ja tosiaan sanoisin vielä sen verran sitten noista, että kun tiedustelee sitä työnteko-oikeutta, niin esimerkiksi turvapaikanhakijoille me ei ollenkaan voida puhelimessa tätä kommentoida. Joissain tilanteissa siis voidaan kertoa ihan puhelimitsekin, että onko henkilöllä työnteko-oikeus voimassa vai ei, mutta valitettavasti ei kaikissa. Sitten me kerrotaan puhelimessa kyllä, jos se vaatii sen kirjallisen todistuspyynnön. Ja tämä tietohan annetaan siis asianomaiselle itselleen, eli tälle henkilölle, ketä se asia koskee, se työnteko-oikeus, ja sitten hänen työnantajille voidaan se tieto antaa. Tässä oli muutamia esimerkkejä. Te voitte lukea ne vaikka
sieltä läpi, kun teillä on aikaa. Meillä rupeaa Janeten kanssa tässä aika loppumaan, niin käykää kurkkaamassa. Tässä on esimerkkejä, missä me voidaan antaa neuvontaa ja missä me ei voida. Nämä on aika samoja, mitä me äsken tuossa käytiin läpi. Sen lisäksi meillä oli muutamia tilastoja teille. Tästä ehkä ymmärtää, että millaisia volyymeja me täällä käsitellään. Eli katoin nopeasti tuolta meidän tilastoista, että oli semmoinen 140 000 soitettua puhelua. Ja oltiin pystytty vastaamaan 65% näistä soittajista. Eli on enemmän kysyntää kuin mitä meillä on tarjottavaa. Mutta lohdutuksena ehkä se, että hän soittaa aika monta kertaa aina ihmiset. Eli uskon, että he on jossain kanavassa kuitenkin saanut vastauksen aina tähän heidän kyselyyn. Meillä on myös 46 000 sähköpostiyhteydenottoa pelkästään meidän neuvontapalveluihin. Meillä työskentelee noin 20 ihmistä ihan ympäri Suomea tässä neuvontapalveluissa. Mutta aika juoksee. Meidän on pakko Janette nyt antaa vuoro. Kyllä, me siirrytään vuoro ihan pian seuraavalle puhujalle, mutta sen verran me lisää vielä tästä yleisestä maahanmuuttoviraston valtakunnallisesta neuvonnasta, että kun me ollaan siis lupia käsittelevä ja päätöksiä tekevä virasto, niin me ei voida puhelimitse asiakkaita niin kuin ohjeistaa johonkin tiettyyn lopputulokseen, vaan me opastetaan siinä matkan varrella ja myöskin opastetaan asiakas sinne oikean tiedon äärelle. Eikö näin, Sanna? Ihan superhyvä lisäys. Lopetetaan tähän. Harriet tulee kertoa nyt ajankohtaisista asioista teille. Kiitos. Kiitos. No niin, kiitos Sannat ja Janette. Siinä tuli paljon tietoa puhelinpalvelusta ja meidän neuvontapalveluista. Se on semmoinen kanava, mitä ehdottomasti kannustan hyödyntämään, jos Migrifiistä tai muista kanavista ei juuri teidän kysymyksiin löydy vastausta. Nyt tietysti sitten on hyvä hyödyntää meidän chattia tänään, koska siellä tosiaan on useita asiantuntijoita vastaamassa teidän kysymyksiin. Katoin chattia äsken läpi ja siellä on kyllä kiinnostavia kysymyksiä ja hyviä vastauksia aika laidasta laitaan. Siellä oli kysytty muun muassa sitä, että miten passiasiat menee ja minkälaisia tulkkauspalveluita on käytössä ja sitten toi kuntiin siirtymisen materiaalit kiinnosti myöskin. Sitten mennään näiden tavallaan sekä tämmöisten perustietojen ja ajankohtaisten lupa-asioiden parista niin vähän tämmöisiin yleisempiin ajankohtaisiin asioihin liittyen Maahanmuuttovirastoon ja maahanmuuttoon ja toivottavasti näistäkin löytyy teille tarvittavaa tietoa työnne tueksi. Tässä kun helmikuuta jo vietetään, niin alkaa olla toi vuosi 2024 aika hyvin paketissa ja Maahanmuuttovirastohan on monen muun tehtävän lisäksi niin maahanmuuttoon liittyvän tiedon tuottaja ja tilastojen ja ennusteiden ja muun faktatiedon tuottaja. Ja siinä roolissa Maahanmuuttovirasto palvelee aika laajasti yhteiskuntaa ja myös toivottavasti teitä teidän työssänne. Kannustan hyödyntämään esimerkiksi meidän tilastoja ja sitten noita meidän useamman kerran vuodessa julkaistavia ennusteita siinä oman työn suunnittelussa ja sitä kautta vähän tietämään tarkemmin, että minkälaista asiakasjoukkoa esimerkiksi teidän palveluihin on luvassa. Näitä ennusteita tehdään isolla asiantuntijajoukolla sekä meidän virastosta että monesta muusta tärkeästä toimijasta alalla ja sieltä löytyy kyllä hyviä nostoja siihen, että miten me oletetaan, että maahanmuutto kehittyy. Mutta tosiaan nyt katsotaan vielä vähän taaksepäin katsaukseen viime vuoteen. Meidän toiminnan keskiössä on ollut edelleen sujuva ja hallittu maahanmuutto. Ja siellä on korostunut se, että luvan saaminen on entistä sujuvampaa, maassaoloa valvotaan entistä laajemmin, kerrotaan kohta siitä vielä vähän lisää, ja maasta poistutaan tehokkaammin. Maahanmuuttovirastohan toteuttaa hallitusohjelmasta ja lainsäädännöstä tulevia tehtäviä ja velvoitteita ja pyrkii sen mahdollisimman tehokkaasti ja vaikuttavasti tekemään. Jos otetaan muutama nosto tuosta viime vuodesta, niin kiinnostus Suomea kohtaan on pysynyt korkeana. Lupia on kuitenkin
myönnetty vähemmän kuin aikaisempina vuosina. Toki ollaan edelleen korkealla tasolla. Työlupien osalta oli hiljaisempi vuosi. Siinä näkyy Suomen taloustilanne ja työmarkkinoiden veto. Työluvathan on yleisesti semmoinen lupakategoria, missä hyvinkin nopeasti sitten nämä trendit esimerkiksi just työmarkkinoiden ja yritysten osalta näkyy. Ja edelleen on tietysti sanottava se, että ollaan historiallisen korkealla tasolla maahanmuuttoluvuissa, kun verrataan tuonne muutaman vuodenkin takaisin. Eli pitkällä tähtäimellä ollaan tänäkin tai viimekin vuonna oltu ennätysluvuissa. Opiskelijat ja perheenjäsenet, työntekijöiden perheenjäsenet hakee erittäin paljon lupia. Siellä ei laskua ole nähtävissä, mutta sitten taas myönnetyissä luvissa niin on aavistuksen notkahdusta viime vuonna. Sen nähdään johtuvan esimerkiksi siitä, että perheenkokoajalla ei ole ollut riittävää toimeentuloa luvan saamiseksi. Ja edelleen jatketaan vielä viime vuodessa. Jatkolupia haettiin erittäin paljon. Tässä jatkolupa-asiassa näkyy tietysti se, että maahanmuutto on ennätyksellisen korkealla tasolla ja aikaisempina vuosina varsinkin on ollut erittäin isoja hakijamääriä. Jatkolupia haettiin yli 20% enemmän kuin edeltävänä vuonna. Yli 50 000 lupaa myönnettiin jatkolupien osalta. Yhä useampi jatkoluvan hakija voi asioida kokonaan digitaalisesti, eli pystyy välttämään sen palvelupistekäynnin tunnistautumalla meidän Enter Finland-verkkopalvelussa vahvasti, esimerkiksi verkkopankkitunnuksilla siinä hakuvaiheessa. Tämä on ihan potentiaalinen ja mainostettava ja hyvä mahdollisuus. Näiden asiakkaiden tosiaan määrä on myös kasvussa. Ukrainalaiset näkyy edelleen vahvasti maahanmuuton tilastoissa ja maahanmuuttoviraston toiminnassa. Meillä on laskua ukrainalaisten hakijoiden tilapäisen suojelun asiakkaiden määrässä, mutta edelleen yli 12 600 ukrainalaista haki tilapäistä suojelua viime vuonna. Sitten vielä välistä tuolta turvapaikka-asiat. Turvapaikkahakemusten määrä on matala erilaisista konflikteista ja kriiseistä huolimatta. Missä ei ole laskua tai on laskua nähtävissä, mutta missä määrät on edelleen todella isot ja jonoakin on kertynyt, on noin meidän kansalaisuushakemukset, joista kuultiinkin viime neuvoinfossa kattava paketti. Se on tosiaan nähtävissä materiaali tuolla Migrifiissä jälkikäteenkin, koska tämä aihe pysyy tänä vuonna myös erittäin ajankohtaisena ja tapetilla. Ennen kuin kansalaisuuslakiin tuli muutoksia viime vuonna, niin oli selvä piikki siinä aikaisempien kuukausien aikana, että kansalaisuushakemuksia jätettiin erittäin paljon. Nyt lakimuutoksen jälkeen hakemusten määrä on hieman pudonnut ja maltillisemmalla tasolla kuin ennen lakimuutosta. Sitten vielä muutamia viime vuoden nostoja. Myönteisiä päätöksiä myönnetään edelleen eurooppalaisella tasolla verrattuna niin erittäin nopeasti. Siellä esimerkiksi erityisasiantuntija saa myönteisen luvan 9 päivässä, keskimäärin työntekijä alle 30 päivässä ja opiskelija myöskin noin 9 päivässä. Opiskelijapuolella näkyy tietysti nämä sesonkipiikit, jolloin opiskelulupia haetaan erittäin paljon, mutta siellä on taas valmistauduttu tämän vuoden hakusesonkiin ja uskon, että lupia saadaan nopeasti. Ehkä nostona tuosta kansalaisuudesta niin se, että kannattaa asiakkaita yhdessä muistuttaa siitä, että siinä hakuvaiheessa jo kansalaisuuden edellytysten on syytä olla täyttyneet.
Automaattinen jälkivalvonta laajenee ja on laajentunut. Viime vuonna se laajennettiin kattamaan erityisasiantuntijat ja startup-yrittäjät ja siellä yli 500 lupaa peruutettiin automaattisen jälkivalvonnan käyttöönoton myötä. Eli entistä tarkemmin seurataan myös sitä, että kerran kun sen luvan on saanut, niin myös siinä lupien haun välissä tarkastetaan, että luvalla on tai asiakkaalla on luvan saamisen edellytykset edelleen voimassa. Esimerkiksi opintojen täytyy edetä ja työpaikan tietyin edellytyksin oltava. Sitten ihan semmoinen virastoon liittyvä päänosto viime vuodelta. Maahanmuuttoviraston organisaatio uudistui laajasti ja se varmaan on osaltaan näkynyt ehkä myös teille. Toivottavasti se näkyy positiivisesti ja uskon, että erityisesti tänä vuonna sen rooli ja merkitys alkaa myös talon ulkopuolella näkyä. Meillä on entistä paremmat ja selkeämmät prosessivastuut esimerkiksi, eli eri lupaprosessien kehittäminen on enemmän tiivistynyt ja yksissä käsissä. Sitten jos lähdetään jo tätä vuotta katsomaan, jota tässä nyt eletään, eli miltä näyttää maahanmuutto vuonna 2025 ja miltä näyttää Maahanmuuttoviraston tekeminen tänä vuonna. Sieltä korostuu turvapaikkahakemusten käsittelyn nopeuttaminen. Sitä voi sanoa ehkä jopa tällä hetkellä viraston yhdeksi päätavoitteeksi, ehkä jopa niistä isoimmaksi. Osin turvapaikkahakemusten käsittely kestää pitkään ja siitä tulee tietysti sitten seurannaisvaikutuksia. 25 vuonna tähän turvapaikkahakemusten käsittelyaikojen lyhentämiseen lähdetään vielä entistä isommin voimin ja monipuolisemmin. Tavoitteena on, että turvapaikkahakemus käsitellään 6 kuukaudessa. Ja vielä nopeammin sieltä sitten otetaan käsittelyyn ja ratkaistaan ne hakemukset, joissa on jonkinnäköisiä väärinkäytösviitteitä. Turvapaikkaprosessia lyhentämällä on tietysti erittäin suuri merkitys asiakkaalle itselleen ja sitten myös tuonne vastaanottojärjestelmään ja sieltä odotetaan kustannushyötyjä nopeuttamalla turvapaikkaprosessia. Sitten kansalaisuushakemusten ruuhka halutaan purkaa myös tänä vuonna ja hakemusten käsittelyä kehittää niin, että se entistä paremmin myös tämmöiset piikkivaiheet hallitsee. Ja tässä taas yhteinen haaste maahanmuuttoneuvontaa tekeville ja meille on se, että saadaan viestiä asiakkaille siitä, että tosiaan niiden hakemisen edellytysten on hyvä olla tiedossa ja täyttyneitä ennen kuin hakemuksen jättää. Ei kannata jäädä luottamaan siihen, että hakemusten käsittelyssä kestää niin kauan, että edellytykset täyttyvät, koska hakemuksia käsitellään jatkossa entistä enemmän tietyin kriteerein eri jonoista ja se tarkoittaa sitä, että hakemus voi päätyä käsittelyyn hyvinkin nopeasti. Ja mitä paremmin ja täydellisin tiedoin tai riittävin tiedoin ratkaisuvalmiin hakemuksen laittaa, niin sitä nopeammin tollai pääsääntöisesti tietysti sen ratkaisunkin saa. Mutta uudistuksia on tulossa käsittelyyn ja tästä tietenkin tiedotetaan aktiivisesti ja luulenpa, että tämä voi olla myös monen neuvotilaisuuden aiheena myös jatkossakin. Kannattaa seurata viestintää asiasta tarkkaan. Siellä on nyt ensimmäinen tiedote tälle vuodelle kansalaisuuksista julkaistu ja se liittyy nimenomaan siihen edellytysten täyttymiseen. Lupien käsittely pidetään jatkossakin sujuvana ja turvallisena ja jälkivalvonnan kehittäminen
kasvaa tai lisääntyy ja jälkivalvontaa tehdään yhä useampiin lupatyyppeihin. Tämä on myös sellainen asia, mikä herättää paljon kysymyksiä asiakkaissa, työnantajissa, oppilaitoksissa ja monessa muussakin tahossa ja Maahanmuuttovirasto osana jälkivalvonnan laajentamista ilman muuta tulee tätä ohjaustehtäväänsä tähän liittyen ja viestintätehtäväänsä myös lisäämään. Jälkivalvonta on ennustettavaa ja halutaan tietenkin, että asiakkaat tietää, mitä se tarkoittaa ja mitä käytännössä tapahtuu. Lupaprosessi tehostuu edelleen myös paluiden osalta eli maasta poistamisen ja muunlaisen paluiden osalta ja tässä tehdäänkin paljon muiden turvallisuusviranomaisten kanssa yhteistyötä. Siinä hyvin karkealla ja ylätasolla viraston 2-5 vuoden painopisteet. Siellä tosiaan turvapaikkahakemusten käsittely ja kansalaisuushakemusten käsittely korostuu. Oleskeluluvissa käsittelyajat onkin jo saatu erittäin hyvään tilanteeseen. Sitten muutamia ajankohtaisia tiedotepoimintoja. Nämä on hyvinkin päivän päälle olevia asioita. Aina kannattaa tietysti Migrifiin tiedotteista, jos ette ole niitä jo tilannut, niin Migrifiin etusivulta käydä katsomassa ne juuri sen hetken akuutit uudet asiat, kuten tuossa puhelinpalvelun puolella sanottiinkin, niin aika paljon on muutoksia, lakimuutoksia ja muita muutoksia tulossa ja ollut, joten sieltä Migrifiin etusivulta on tärkeää käydä sitä ajankohtaista tietoa säännöllisesti katsomassa. Ja yritetään totta kai tärkeimmät nostot myös sinne maahanmuuttoneuvonnan uutiskirjeeseen saada. Muutamista ajankohtaisista tiedotteista tässä lyhyesti. TE-toimistojen osapäätöstoiminta siirtyi Maahanmuuttovirastolle tuossa vuoden alusta ja se on tuonut pikkasen hidastusta työlupien käsittelyyn ja tätä me halutaan tietysti ennen kaikkea työnantajille, mutta myös hakijoille viestiä aktiivisesti. Eli tuolta Migrifiistä tiedotteen kautta pääsee seuraamaan sitä, että miten kunkin viikon työlupien käsittelyajat kehittyy. Tilapäistä suojelua on jatkettu 4.3.2026 saakka ja tämä tarkoittaa sitä, että asiakkaat tulee saamaan meiltä kirjeen, että tilapäistä suojeluasi on jatkettu ja tähän liittyy myös tiettyjä toimintaohjeita. Kannustetaan tämä kirje säilyttämään, koska sitä voi vaikka vuokranantaja tai pankki toivoa osoituksena tästä luvan jatkamisesta. Kaikille tällainen kirje siis on tulossa, joille lupaa jatketaan. Uutta oleskelulupakorttia ei kuitenkaan tarvitse välttämättä hakea, jos näin kokee. Sitten aasinsiltana oleskelulupakortteihin, niin jos asiakas on noutamassa oleskelulupakorttiaan Suomesta, niin siihen on tullut pieniä, sanon kyllä, että parannuksia. Noutoprosessi on hieman helpottunut ja siitä kerrotaan myös tiedotteessa. Käsittelymaksut yleensä muuttuvat tässä aina vuoden aluksi ja ne päivitetyt tiedot löytyy myös tuosta tiedotteesta ja totta kai myös säännöllisesti Migrifiistä tai jatkuvasti Migrifiistä. Sitten yksi tämmöinen ihan spesifi muistutus ajankohtaisista aiheista. Passinhan on oltava voimassa koko oleskelun ajan. Eli silloin pitää olla matkustusasiakirja voimassa, kun hakee lupaa, mutta sen pitää olla myös koko oleskelun ajan voimassa. Eli voimassaolosta on asiakkaan huolehdittava ihan samalla lailla kuin siitä oleskeluluvan voimassaolosta. Ja jos ei sitä voimassa olevaa passia ole, niin se saattaa aiheuttaa sitten tai johtaa ulkomaalaisrikkomukseen ja sakkorangaistukseen ja saattaa aiheuttaa ongelmia myöhemmin noissa jatkolupavaiheissa. Eli kannustetaan yhdessä asiakasta varmistamaan, että se matkustusasiakirja, yleensä passi, on sitten voimassa koko Suomessa oleskelun ajan. Sitten mennään
kiinnostaviin projekteihin. Maahanmuuttovirastossa on käynnissä tosi monta kehitysaspektia ja kehitysprosesseja ja projektia, mutta tässä muutama niistä. Etäasiointi. Meidän on tarkoitus tässä lähivuosien aikana laajentaa etäasiointimahdollisuuksia eri tavoin ja tarjota myös neuvontaa puhelimen lisäksi vähän eri tavoin etänä ja paikasta riippumatta. Ryhmäajanvaraus on tulossa tässä kevään aikana käyttöön ensimmäiseksi isoille työntekijäryhmille, mutta myös mahdollisesti sit myöhemmissä vaiheissa oppilaitoksille tai muille ryhmille. Tämä toivottavasti helpottaa asiointia silloin, kun liikkeellä on iso ryhmä ja esimerkiksi nopeuttaa töihin pääsyä. Enter Finlandia kehitetään käytettävämmäksi, jotta yhä useammalla asiakkaalla on sitä itsenäisesti mahdollisuus käyttää. Tässä 6 vinkkiä, niitä on tullut yksi viime tilaisuuden jälkeen lisää helpottamaan työtä ja vielä muistutan siitä palautteen antamisesta. Annathan palautetta, jotta voidaan näistä tehdä entistä parempia näistä neuvotilaisuuksista. Palaute otetaan lämpimästi vastaan. Kerro mitä puuttuu, mitä toivotte lisää ja kertokaa myös se, että onko toimivampi ratkaisu tämä tallenteen julkaisu vai se, että teillä on se PowerPoint-esitysmateriaali käytössä. Kummasta on hyötyä teille ja toisaalta kumpaa voitte käyttää paremmin asiakkaiden ohjauksessa. Me kiitämme täältä Maahanmuuttoviraston asiantuntijat. Oli ilo viettää tätä ystävänpäivää teidän kanssa. Tähän mietelause. Ystävä kävelee silloin sisään, kun koko muu maailma on jo menossa ulos. Oikein hyvää itsenäisyyspäivää, ystävänpäivää ja nähdään taas neuvotilaisuuksissa. Kiitos.